Tervetuloa Systeeminen lastensuojelu yhteiskehittämispäivään. Mun kertoo siitä, että Varsinais-Suomi on tuolla. Joo. Eli oli Englannin köyhimpiä alueita ja rikostilastot oli aika surullista luettavaa. Ja siellä oli tosi paha maine. Elikkä tämmöisissä olosuhteissa sit töitä tehtiin. Ja tietysti aika toivottomalta ja turhauttavaltahan se on sitten tuntunut, koska kyseessä on ollut niin hirveän kaoottiset olosuhteet, että ei ole pystynyt panostamaan vaan siihen lapseen ja vaan siihen perheeseen, kun siinä on ongelmia, ja silti olisi pitänyt johtotähti. Et perhe ihmeelliseltä semmoisen osat etsii kaikki arviot ja päät. Elikkä, ja missä voit aikoilla. Hacknin mallin mukaan niin päästäisiin samaan tulokseen, mutta sehän ei sit kuitenkaan ollut se. Niin keskustelee joka ikinen viikolla, ei siltä omalta sosiaalisuudelle, tai tämä ei nyt, eikä vain pienet kengät. Sitä
tiedettiin aina, kuka oli se syntipukki. Nyt päädyttiin siihen, että se yksikkö jakaa sekä vastuun että riskit. Täältä ehkä poimisin tämän keep moving. Kaikki on matkalla. Perhe on matkalla, työntekijät on matkalla ja pääasia on, että kaikista tuntuu, että me mennään eteenpäin. Me ei junnata paikalla. Perheet täytyy tuntea. Tässä täytyy olla tekemisfokus, eli kokeillaan. Jos me tehdään jotain eri lailla, niin tuloskin on erilainen. On hirveän tärkeää tuntea, että seisoo päätöstensä ja sanojensa takana, mutta on yhtä tärkeää, että he haali hyvät taustajoukot itselleen tähän niin kuin muutosprojektiin mukaan. Mutta he myös teki, paitsi että he mietti kaikki lomakkeet, he mietti myös kaikki kustannukset. Ja he toki möi sen sillä, että tässä myös säästyy rahaa sekä niin kuin lyhyellä tähtäimellä että sitten pitkällä tähtäimellä. Eli sillä sai niin kuin nämä ylemmät tahot vakuutettua. Ja sitten kun tämä oli valmiiksi mietitty tämä paketti, he kokous koko henkilökunnan ja esitteli sen heille. Ja aplodit kuulemma saivat. Tähän on loistavaa lopettaa. Lopetetaan sillä lailla, että noustaan kaikki ylös taputtamaan, koska muuten tulee ekku puutuu. Ja sitten kun istut takaisin, niin varopaikka. Hei kaikille! Mä olen Pia Eriksson THL:stä ja me odotellaan vielä, että Päivi Petrelius meiltä saapuu paikalle. Hän on tulossa pitämään tätä esitystä ja on varmasti nyt just matkalla tuolta junalta tänne. Mutta tässä välissä niin voisin mainita muutaman asian. Eli tässä edellisessä esityksessä niin Steve Goodmanin nimi tuli esille muutaman kerran tämän Reclaiming Social Work-mallin kehittäjänä. Ja haluaisin kertoa teille, että lokakuussa hän on tulossa Suomeen meidän LAPE-konferenssiin, joka on 26-27. Päivä lokakuuta Helsingissä. Ja siinä konferenssissa on teemana, että mitä voimme oppia muilta. Eli tervetuloa silloin mukaan kuuntelemaan Steve Goodmania itseään, kun hän kertoo siitä, mitä Häknissä ja Lontoossa on tehty. Ja sitten sen lisäksi niin haluaisin kertoa, että nämä yhteiskehittämispäivät, tai tämä yhteiskehittämispäivä on osa yhteiskehittämispäivien sarjaa. Meillä oli pääkaupunkiseudulla ensimmäinen huhtikuussa. Tämä on nyt syksyn ensimmäinen päivä. Sitten meillä on tulossa jo 6.9. perhetyötä ja perhekuntoutusta käsittelevä yhteiskehittämispäivä. Ja lokakuussa 2 perhehoitoon liittyvää. Eli tämä jatkuu koko syksyn ja varmasti vielä ensi vuonna. Ja kaikki nämä päivät tosiaan webcastataan. Eli THL-sivuilta voi, ja tietysti näiden alueellisten hankkeiden sivuilta voi seurata näitä päiviä. Voi osallistua Twitterin kautta. Ja olette kaikki tervetulleita tietysti myös paikan päälle, mutta ainakin näin kaastauksen avulla saadaan koko Suomi mukaan.
Me odotellaan sua jo Päivi tässä, kun no niin. pääset tänne. Eli Päivi tulee kertomaan meille pikkusen enemmän näistä yhteiskehittämispäivistä ja niiden ideasta. Ja siirtyy sitten esittelemään tätä lastensuojelun systeemistä toimintamallia. Tervetuloa, Päivi. Kiitos. No niin, ajoitus on kuin seikkailu elokuvassa. Just viime hetkellä ehtii paikalle. Mutta tosi kiva olla täällä. Kiva nähdä teitä kaikkia ja että meitä on täällä näin paljon. Och välkommen alla också de svenskspråkiga här idag. Jag ska mest tala finska, men några ord ska jag också säga på svenska. Ja mä oon tosiaan Päivi Petrelius ja työskentelen THL:ssä lastensuojelun kehittämispäällikkönä ja ollaan näitä yhteiskehittämispäiviä jo pitkään. Ensin sosiaalialan osaamiskeskusten kanssa ja nyt tämän LAPE-kehittämisen myöhemmissä vaiheissa myös alueellisten toimijoiden kanssa yhdessä järjestelty. Ja tosiaan niin kuin Pia sanoi, niin kerron ensin vähän tästä yhteiskehittämispäivästä tällaisena niin kuin tutkimusperustaisen kehittämisen rakenteena ja sitten esittelen sitä systeemistä toimintamallia vähän tarkemmin. Eli aloitetaan tästä. Tosiaan ollaan THL ja osaamiskeskukset rakennettu tätä tämmöistä kansallisesti koordinoitua lastensuojelun kehittämisen toimintamallia. Ja mehän ei nyt vielä ihan tiedetä, että mitä tästä vielä tulee, mutta tämä LAPE on mahdollistanut nyt meille sen, että me ollaan päästy alkuun siten, että meillä on tämmöinen ryhmä, jossa on osaamiskeskukset laajasti mukana ja THL, ja me ollaan tosi pitkä oikeastaan jo vuoden 2015 lopulta asti, kun tiedettiin, että tämä LAPE tulee, niin ollaan jo ryhdytty miettimään sitä, että miten siihen haasteeseen voitaisiin vastata, että lastensuojelun kehittäminen on Suomessa ollut semmoista aika paikallista ja pisteittäistä ja tavallaan ne hienot innovaatiot, mitä työyhteisössä ja alueella kehitetään, niin oikein leviä. Ja sitten toisaalta tunnistettiin sitä ongelmaa, että lastensuojelun kehittämisen niin kuin tutkimusyhteydet voi olla monin paikoin aika heikkojakin, vaikka toki semmoista tutkimusperustaistakin kehittämistä on ollut. Ja näihin kaikkiin päiviin on kutsuttu mukaan lastensuojelun ammattilaisia, heidän yhteistyökumppaneita, asiakkaita ja myös tutkijoita. Ja ajatuksena on tämmöinen yhteiskehittämisen periaatteella toimiminen ja siinä keskeistä on tämmöinen moniäänisyys ja dialogisuus. Eli ajatellaan, että semmoinen hieno uusi ikään kuin kehittämisen paradigma olisi se, että jatkossa palveluita kehitetään aina yhteistyössä myös asiakkaiden kanssa, että he jäisi tästä ulkopuolelle. No, tässä on vähän listattuna noita yhteiskehittämisen periaatteita. Tosiaan kaikkien osallisten mukaan pyytäminen alusta lähtien. Ja sitten tällainen yhteinen reflektiivinen eri näkökulmia yhdistävä pohdiskelu. Ja tosiaan tutkimus ja kokemustiedon tasapainoinen hyödyntäminen. Ja jos olette tutustuneet näihin meidän LAPEssa tehtyihin lastensuojelun mallinnusraportteihin, niin siellä on pyritty siihen, että tavallaan niissä uudenlaisten palveluideoiden mallinnuksissa olisi kyllä hyödynnetty myös sitä tutkimustietoa, mutta toki se ammattilaisten ja asiakkaiden kokemustieto on siellä ollut tosi tärkeää myös. Ja tosiaan me ei ehkä olla liikkeellä tämmöisellä evidence-based ajattelulla, vaan tämmöisellä practice-based evidence-ajattelulla, eli tavallaan, että sitä tietoa pitää niin kuin hakea ja tuottaa, systematisoida ja analysoida sieltä käytännöistä käsin, että hyvin sieltä olla käytännön läheisesti ollaan myös näiden tutkimusyhteyksien osalta liikkeellä. Ja ajatuksena on, että tämän yhteiskehittämisen prosessin eri vaiheissa näitä ideoita jalostetaan ja täsmennetään ja arvioidaan yhteisessä keskustelussa ja yritetään tietoisesti vaalia sitä moninäkökulmaisuutta ja yritetään myös purkaa hierarkioita ja vaalia semmoista vuorovaikutuksen tasavertaisuutta. Joskus nousee kysymys siitä, että voiko kokemustieto olla yhtä arvokasta kuin tutkimustieto. Ne on erilaisia tiedonlajeja ja joka tapauksessa näiden tiedonlajien välinen keskustelu, sen pitäisi olla tasavertaista. Och här är lite samutvecklandes principer också på svenska. Och det är faktiskt viktigt att bjuda in alla centrala aktörer från början.
Och i de här samutvecklingsdagarna deltar professionella inom barnskyddet och från andra områden, klienter, erfarenhetsexperter, samarbetspartner, forskare och studerande. Jag ska inte läsa igenom det här på svenska, men ni kan läsa det här. Det är lite svårt för mig ändå att tala svenska. Nähä. Ja. No, näitä yhteiskehittämispäiviä järjestetään eri puolilla maata tämän LAPE-ohjelman ajan. Ja kyllä meillä on niin kuin toiveena sellainen, että me voitaisiin tässä niin kuin näiden yhteiskehittämispäivien avulla ja tavallaan kytkien tähän myös sitä mallintamisvaiheen työskentelyä, niin päästä kokeilemaan tämän LAPEn aikana sellaista rakennetta, jossa tämä lastensuojelun kehittäminen voisi olla vähän koordinoidumpaa. Ja nyt tosiaan sitten mennään näiden päivien avulla eteenpäin. Näiden päivien rakenne on aina samanlainen, mutta teemat vaihtelee ja pohjana on tosiaan nämä tässä LAPEssa tuotetut lastensuojelun mallinnukset, joita tehtiin 5 keskeiseltä lastensuojelun toiminta-alueelta. Ja näihin sitten näissä päivissä on tarkoitus yhdessä perehtyä ja sitten tavallaan rikastaa niitä, kuulla erilaisia näkökulmia eri ryhmien niin kuin näkökulmasta näihin mallinnuksiin ja sillä tavalla ikään kuin tuoda sitten tänne jo ihan kentälle ja ruohonjuuritasolle ja erilaisiin niin kuin alueellisiin konteksteihin myös vähän arvioitavaksi näitä mallinnuksia. Näiden yhteiskehittämispäivien tuottama materiaali kootaan tämmöiseksi materiaalipankiksi THL:n sivuille. Sinne tulee nämä esitykset ja sitten nämä nettitallenteet ja sitten muu sellainen mahdollinen täydentävä materiaali, mitä näistä kertyy. Työryhmä, työskentelyjen tulokset ja näin poispäin. Här är lite igen på svenska om det här samutvecklingsdagarna som en sån här koordinerande modell till att utveckla barnskyddet. Men igen så ska jag inte läsa igenom de här texterna på svenska, men här kan ni se dem. Tämä LAPE, lastensuojelun kehittäminen, on edennyt vaiheissa. Lyhyesti voisin kerrata nämä vaiheet, eli keväällä 2016 määriteltiin kehittämistavoitteet kuullen lastensuojeluasiantuntijoita ja kokemusasiantuntijoita. Ja sitten syksy 2016 tosiaan meni näiden niin kuin tavoitteiden konkretisoimisessa näiden mallinnustyöskentelyn avulla. Ja nyt sitten tänä vuonna on lähtenyt liikkeelle tämä yhteiskehittämispäivärakenne. Ja nyt tänä syksynä käynnistyy sitten myös tällainen työskentely, jossa THL perustaa tällaiset avo- ja sijaishuollon sisältöryhmät, tämmöiset kansalliset koordinoivat ryhmät, jotka alkaa sitten kokoamaan ja dokumentoimaan tietoa näiden mallinnusten pohjalta tehtävästä kehittämistyöstä. Et me halutaan näiden päivien avulla ja myös niin kuin muilla keinoilla pysyä kuulolla siitä, mitä eri maakunnissa näiden mallinnusten ympärillä kehitellään ja koota siitä tietoa ja ikään kuin jäsentää sitä semmoiseksi seuraavan vaiheen niin kuin yhteiseksi tiedoksi. Ja mä oon tänne kirjoittanut, että tavoitteena on, että me päästäisiin rakentamaan lastensuojelun ja ehkä tämmöiseen vaativaan lapsi- ja perheiden sosiaalihuoltoon laajemminkin tällaista kansallista osaamisen innovaatiopääomaa. Että siitä, mitä jotenkin hyvää osataan kehittää paikallisissa konteksteissa, niin tulisi myös semmoista yhteisesti jaettua. Ja tosiaan tavoitteena on sitten, että me saataisiin tämmöinen kehittämisrakenne vakiintumaan tämän LAPEn jälkeen osaksi näitä maakunnallisia ja sote-rakenteita ja myös sitten kehitteillä on tämä OT-keskusrakenne, josta olette kuulleet, niin jotenkin miten se sitten sijoittuisi niin kuin tähän rakenteeseen, mutta se on vielä työstettävänä siitä. Me ei osata vielä siitä sote-tulevaisuudesta ihan hirveästi sanoa mitään. Ja toki tähän kehittämisrakenteeseen niin kuin on tässä vaiheessa tosiaan kutsuttu näitä alueellisia toimijoita ja siellä joukossa tosi tärkeänä yhteistyökumppanina yliopistot ja ammattikorkeakoulut ja myös järjestöt, joilla on paljon sosiaalihuollon ja lastensuojelun erityisosaamista. Eli tavallaan halutaan luoda tosiaan semmoinen yhteinen alusta. No, tästä puhutaan tänään. Eli siellä syksyllä 2006 tuotettiin tämä
kohti suomalaista systeemistä lastensuojelun toimintamallia. Te olette tässä alla kuulleet tästä Hackneyn mallista, alkuperäisestä Lontoon mallista jo esityksen. Ja voi olla, että tässä mun esityksessä tulee vähän samoja elementtejä, eli vähän kertautuu, mutta tässä on nyt sit, yritän kuvata sitä, että miten tätä Hackneyn mallia on ajateltu Suomeen sovellettavaksi. Ja tämä mallinnushan on tosiaan julkarissa, siellä julkaisupalvelussa ihan ilmaiseksi ladattavissa. Et sieltä voi käydä sen sitten itselleen hakemassa. No, vähän perusteluja vielä. Niitä aina on esitettävä. Ja tosiaan tämä on nyt varmasti meille monille tuttua, mutta mihin asiakastason ongelmiin tällä mallinnuksella on etsitty ratkaisuja, niin näihin tuttuihin ongelmiin. Tähän palveluiden pirstaleisuuteen ja pätkittäisyyteen ja siihen, että kukaan ei oikein hallitse kokonaisuuksia lasten ja perheiden elämässä. Asiakkaiden kokemuksiin siitä, että tuki ei ole kokonaisvaltaista, että yhdet auttaa yhdessä asiassa yhdessä toimipisteessä ja jotkut muut auttaa sitten muissa asioissa toisessa toimipisteessä ja asiointi on aika kuormittavaa perheille. No sitten lastensuojelussa on puhuttu paljon asiakasmääristä ja siitä työkuormasta, joka on joissain kunnissa erittäin suuri, tietysti siinä on vaihtelua, mutta siitä isosta asiakasmäärästä seuraa sitten monien perheiden kohdalla sitä, että se työskentelyn intensiteetti on aika alhainen. Ja sitten meillä on ehkä sellaista ongelmiin keskittymisen toimintakulttuuria, kun on kiire, niin halutaan katsoa sitä, että mikä on nyt se ilmeisin ongelma ja ratkaista se nopeasti. Ja tulipalojen sammuttelu ja reagointi liian myöhään. Mä luulen, että kaikki, jotka on tehneet lastensuojelun sosiaalityötä, niin tunnistaa näitä ongelmia. Vaikka haluaa tehdä hyvää ja paneutuvaa huolellista asiakastyötä, on tietenkin varmasti kaikilla, jotka lastensuojelussa työskentelee. No, mihin palveluiden toimintakykyä heikentäviin ongelmiin sitten on etsitty ratkaisuja tällä mallilla? Työn hallittavuus siinä on puutteita. Se on hyvin vaikeasti hallittavaa se lastensuojelutyö, jossa juridiset ja hyvän vuorovaikutukseen liittyvät asiat ja erilaiset ilmiöt, joita lasten ja perheiden elämässä on, niin tulee kohdattavaksi niin kuin siinä yhdessä ja samassa prosessissa. Työntekijöiden ylikuormittuminen varmasti hyvin paljon sidoksissa tähän työn hallittavuuden vaikeuksiin ja sitten tietysti vaihtuvuus, joka aiheuttaa monenlaisia kustannuksia ja katkoksia siellä palveluissa. Yhteistyön vaikeudet. Yhteistyökumppaneiden kanssa paljon on puhuttu näistä lasten- ja nuorisopsykiatristen palveluiden saatavuudesta lastensuojeluperheissä ja siihen liittyvistä vaikeuksista. Työhyvinvointia tukevien rakenteiden puute ja tämä varmasti liittyy siihen, että siinä vastuullisessa työssä jäädään aika yksin. Asiakasmääristä puhuttiinkin jo ja sitten vielä sellainen ehkä ongelma, jonka voisi tässä tunnistaa, on se, että lastensuojelussa ehkä on hyvin paljon vaihtelua siinä, että miten jaettu se ammatillinen viitekehys ja ne arvot on, joiden avulla sitä työtä siellä työyhteisössä tehdään. Joissain työyhteisöissä siinä ollaan pidemmällä ja sitten on työyhteisöjä, joissa se on aika kehittymätöntä, että jokainen tekee ikään kuin oman henkilökohtaisen osaamisensa varassa sitä työtä ja voi olla, että työkaveri tekee ihan toisenlaisen osaamisen varassa ja arvojen varassa ja eihän se sinällään ole ongelma, mutta että sitten voi olla, että sen yksin osaamisen kanssa jää aika yksin muutenkin. No, mikä on uutta tässä systeemisessä mallissa verrattuna sitten tähän nykytilannaan? Tällaisia tietysti niin kuin yleisluonnehdintoja, että ei tietenkään voida väittää mitään niin kuin jotenkin kaiken kattavasti kaikesta lastensuojelusta koko maassa, mutta tällaisia yleisiä ikään kuin muutossuuntia, mitä ajatellaan, että tämä malli voisi tuoda. Niin kyllä ajatellaan näin, että tämmöisen systeemisen ajattelun periaatteiden ja tätä ajattelua tukevien työmenetelmien tuominen ihan konkreettisesti sinne lastensuojelun asiakastyön arkeen olisi yksi sellainen iso muutos. Ja varmasti tätä systeemistä ajattelua tunnetaankin lastensuojelutyöyhteisöissä, mutta ehkä se voisi olla vielä niin kuin tiiviimmin läsnä siellä arjen työssä.
Sitten tämän systeemisen työskentelyn mahdollistavan rakenteen luominen työyhteisöihin ja tällä viitataan nyt tässä mallissa hyvin paljon varmasti tähän reflektiiviseen tiimiin, eli jotenkin mahdollistetaan se yhteinen keskustelu, jota se systeeminen ajattelu ja perheterapeuttinen ymmärrys jäsentää. Toki se tarkoittaa myös sitä, että pyritään luomaan sellaisia rakenteita, jotka vähentää sitä asiakasmäärää siellä palveluissa, jotta se intensiivisempi työ sitten olisi mahdollista. No sitten selkeät tiimiroolit, eli sosiaalityöntekijät siellä tietysti tiimissä mukana. Siellä voi olla myös sosiaaliohjaajia. Sitten tämä kliinikko kautta perheterapeutti, yksikkökoordinaattori, jonka tarkoituksena on ottaa osa siitä hallinnollisesta ja toimistotyötaakasta pois sosiaalityöntekijöiltä, konsultoiva sosiaalityöntekijä. Ja sitten tässä suomalaisessa mallissa ollaan ajateltu, että voisi olla hyvä asiakaskohtaisesti määritellä sitten, että kuka tässä keississä katsoo asioita erityisesti lapsen näkökulmasta ja kuka taas vanhempien. Että tavallaan haetaan vähän semmoisia roolituksia myös siihen. Yhteinen vastuunotto asiakkaista tiimissä. Tämä on herättänyt jonkun verran keskustelua, kun meillä kuitenkin laki määrittelee virkavastuun yhdelle sosiaalityöntekijälle kaikista asiakaslapsista, että mitä se yhteinen vastuunotto tarkoittaa. Se ei ehkä tässä nyt, tai ei tarkoita juridista vastuuta, sen ikään kuin kollektivisointia, vaan sitä sellaista niin kuin sisällöllistä ja sellaista niin kuin mentaalista vastuuta siitä asiakasperheestä, että mitä ratkaisuja haetaan keskustellen yhdessä. Mutta toki varmasti, tai edelleen, sitten meillä on niin kuin lapsen asioista vastaava sosiaalityöntekijä, joka sitten sen virkavastuunsa joutuu jatkossakin kantamaan. No vielä sitten jotain tästä, että mitä se on se systeeminen ajattelu. Se on ollut semmoinen kysymys, jota on, kun meillä on käynnistynyt tämä kansallinen kouluttajakoulutus, niin kovin paljon peräänkuulutettu. Systeeminen ajattelu on lähtenyt kehittymään perheterapian piirissä jo kauan sitten, ja siihen varmaan voitaisiin hyvin monenlaisiakin niin kuin määritelmiä tuoda, mutta nyt tässä systeemisen mallin pilotointivaiheessa me joudutaan niin kuin kiinnittymään joihinkin määrityksiin, että me jotenkin osattaisiin puhua tästä systeemisestä mallista suurin piirtein samalla tavalla. Ja tämä on ehkä nyt vielä sellaista pikkusen alustavaakin, että tämä ei ole välttämättä nyt ihan se lopullinen, mihin sitten jotenkin miten tätä päädytään tässä mallissa määrittelemään, mutta ainakin se on näitä asioita, se systeeminen ajattelu. Täällä on perheterapian edustajia paikalla, niin voitte kommentoida sitten tarkemmin, mutta oleellista siinä systeemisessä ajattelussa on se, että inhimilliset ongelmat syntyy ja ne voidaan myös parhaiten ratkaista siinä ihmissuhteiden järjestelmässä, jossa ne on syntyneet. Ja toinen systeemisen ajattelun tärkeä periaate on se, että asiakkaiden kokemuksiin ja siihen historiaan on tärkeää tutustua, koska esimerkiksi sen perhesysteemin sellaiset uskomukset ja vakiintuneet käyttäytymiskaavat on syntyneet sen perhe-elämän varrella niin kuin toistuvista kokemuksista. Ja jos ei tunne sitä perheen historiaa, jopa suvun historiaa sinne sukupolvien taaksekin, niin on vaikea ymmärtää, että miksi tämä perhe käyttäytyy näin ja miksi tämä vaalii tällaisia uskomuksia. No sitten keskeinen hypoteesi tässä systeemisessä ajattelussa on se, että kun nämä ihmissuhteet saadaan perheenjäsenten ja tietysti lapsen tarpeita vastaaviksi, niin ikään kuin syy sille ongelmalliselle käyttäytymiselle häviää. Eli tavallaan sen sijaan, että me keskityttäisiin siihen ongelmallisesti käyttäytyvään lapseen, niin lähdetään kysymään sitä, että mikä vaikkapa tämän lapsen ja hänen äitinsä tai tämän lapsen ja koulun tai lapsen ja jonkun muun välisessä suhteessa on sellaista, että se ylläpitää sen lapsen niin kuin vaikkapa uhmakasta käyttäytymistä koulussa tai jotain muuta, joka näyttäytyy ongelmana sitten lastensuojelulle ja siellä verkostoissa. No sitten työskentely näiden ongelmien taustalla olevien merkitysten ja tunteiden kanssa.
ajatellaan, että perheet rakentaa sellaisen oman merkitysten järjestelmän, josta käsin sen sitten tulkitsee erilaisia kokemuksia. Ja on tärkeää saada kiinni siitä, että minkälainen se perheen oma merkitysjärjestelmä on ja miten se saa heidät kokemaan asioita ja tuntemaan. Ja vielä sitten tämä dialogisuus, eli työntekijä sanoutuu irti tällaisesta paremmin tietämisestä ja sitoutuu tällaiseen kunnioittavaan epävarmuuteen. Ja epävarmuudessa lastensuojelussa joudutaan joka tapauksessa ihan koko ajan elämään. Mutta ikään kuin myös niin kuin otetaan tietoiseksi asenteeksi, että minä asiantuntijana en välttämättä tiedä paremmin, mikä olisi hyvä ratkaisu tälle perheelle tai lapselle, vaan jotenkin lähdetään kuuntelemaan sitä perhettä ja heidän niitä omia ratkaisuehdotuksia. No sitten tämä systeeminen ajattelu ja perheterapeuttinen ymmärrys on niin kuin keskeisiä sen ammatillisen reflektion ikään kuin apuvälineinä, mutta sitten jotta tavallaan voitaisiin sen ymmärryksen ohjaamana tehdä asiakastyötä, niin tarvitaan myös sellaisia menetelmiä, jotka auttaa sitä työskentelysuhdetta muodostumaan sellaiseksi, että sen varassa voidaan lähteä niitä tunteita ja merkityksiä ja niitä uskomuksia ja perheen tarinoita ja kaikkea tällaista työstämään. Ja sen takia tässä systeemisessä mallissa on nostettu ainakin 3 tällaista menetelmällistä orientaatiota. Mä oon ehkä otsikoinut vähän väärin, mutta siis nämä on tällaisia menetelmällisiä orientaatioita, joista yksi on narratiivisuus, eli juuri tämä, että halutaan kuunnella sitä perheen tarinaa, joka auttaa ymmärtämään niitä ajan saatossa kehittyneitä uskomuksia ja sääntöjä. Dialogisuus, välttää näitä varmoja väittämiä ja suositaan avoimia dialogeja ja tavallaan luotetaan siihen, että joskus asiat alkaa liudentumaan vaan sen takia, että niistä voidaan puhua, että niitä voidaan sanottaa. Sinällään vielä tosielämä ei muutu miksikään, mutta se tosielämä tuntuu helpommalta tai ei tunnu niin ongelmalliselta, kun siitä pystytään puhumaan. Ja sitten ratkaisukeskeisyys, joka on paljon tällaista toivottuun tulevaisuuteen suuntautumista työssä ja tällaisten myönteisten poikkeuksien ja edistyksen huomioimista. Ja asiakkaitakin autetaan huomaamaan. He sanoo joskus, että mitään hyvää ei ole tapahtunut, niin sitten yritetään löytää heidän kanssaan, että no muistatko, kun kävi niin ja etkö olekin iloinen kuitenkin tästä ja niin kuin tämän tapaisia asioita. Mä joudun varmaan vähän kirimään tahtia. Mä en tiedä yhtään paljon, mulla on aikaa vielä. Onko? Sulla on 8 minuuttia. 8 minuuttia, no kyllä se riittää. Vielä sitten näistä ihan konkreettisista työmenetelmistä, joita näissä piloteissa tullaan harjoittelemaan, niin tällaista systeemisten hypoteesien tekemistä. Sitten pyritään ottamaan myös se ylisukupolvisuus tarkasteluun sukupuutyöskentelyllä ja muita tällaisia tähän systeemiseen työskentelyyn sopivia menetelmiä. Esimerkiksi tämä tällainen käsiteltävän ongelman uudelleen kehystäminen siten, että se asiakas huomaa, että hetkinen, että mä oon tulkinut tätä tilannetta näin, mutta sitähän voisi katsoa myös toisesta näkökulmasta. Ja sitten tällaiset sirkulaariset kysymykset, joissa ei kysytä suoria kysymyksiä henkilöltä itseltään välttämättä, vaan kysytään, että mitä sinä Liisa ajattelet Matin ajattelevan tästä, ja tämä on varmaan tuttu perheterapeuteille, mutta tämän tyyppisiä niin kuin tavallaan vaihtoehtoisia, luovempia ikään kuin vuorovaikutustapoja nämä menetelmät varmasti ytimeltään on sitten erilaisia. No tässä on sitten kuvaus tästä tiimirakenteesta vielä kuvana ja vähän avattu näitä rooleja ja tosiaan tämä nyt näissä meidän suomalaisissa piloteissa varmaan tulee jonkun verran vaihtelemaan, että mikä se ihan konkreettinen tiimin kokoonpano on, mutta tässä on nyt tällaista ikään kuin perusmallia yritetty kuvata. Eli siellä on tosiaan tosi tärkeitä tiimirooleja, nämä konsultoiva sosiaalityöntekijä, kliinikko kautta perheterapeutti ja tämä koordinaattori, ja sitten siellä on näitä asiakastyötä tekeviä työntekijöitä. Ja jotta tämmöinen reflektio onnistuisi ja siinä aikataulussa tai niissä aikaraameissa, mitä kiireisissä tiimeissä on mahdollista, niin on tärkeää, että tämä konsultoiva sosiaalityöntekijä perheterapeutin tuella johtaa sitä tiimikeskustelua tosi hyvin. Et jotenkin sen täytyy olla sellaista, että siinä jotenkin osataan nopeasti fokusoida
niin kuin tärkeisiin asiakastilanteiden piirteisiin ja jotenkin mennä myös eteenpäin niin, että asiakkaat saa sitten riittävästi sitä käsittelyaikaa ja työtä. 5 minuuttia. Okei, hyvä. Ja perheterapeutin roolina on ensisijaisesti tukea tätä tiimiä tuomalla siihen arkiseen työhön, sinne tiimeihin, näitä systeemisen ajattelu- ja perheterapian näkökulmia. Vähän riippuen siitä, miten suurella prosentilla perheterapeutti voi tähän systeemisen lastensuojelutiimin työskentelyyn osallistua, niin sitten varmaan voidaan ratkaista se, että tapaako terapeutti itse perheitä jonkin verran vai jossain prosessin vaiheessa. Mutta kaikkein tärkeintä on kuitenkin, että siellä reflektiivisessä viikoittain toistuvassa tiimissä se perheterapeutti on mukana tuomassa sitä näkemystään. Ja koordinaattori kirjaa tiimikeskusteluja, ei ehkä välttämättä kirjaa paljon muuta asiakastyötä, se jää edelleen vastuutyöntekijöiden kirjattavaksi, mutta ainakin nämä tiimikeskustelut, jotka ikään kuin rakentaa sitä yhteistä ymmärrystä, niin siellä ollaan ajateltu, että koordinaattori voisi kirjata. Tietysti riippuu vähän siitä, että onko tämä koordinaattori esimerkiksi toimistotyöntekijä tai onko hän sosiaaliohjaaja tai joku muu ammattilainen, että sitten ikään kuin ne kirjaamisen laatuvaatimukset edellyttää sitä, että jonkun verran sitten tämä kirjaajakin on perillä siitä sisällöstä ja osaa kirjata sen keskustelun sillä tavalla, että se on sitten oikein kirjattu. Toki siellä tietysti johtava sosiaali- tai konsultoiva sosiaalityöntekijä sitten ja muu tiimi sitä kirjaamista myös katsoo. Mutta paljonhan lastensuojelussa on tätä kontaktoimista ja aikojen sopimista ja tilojen varauksia ja erilaisia hallinnollisia asioita, joissa sitten tämä koordinaattori voi olla apuna. Nämä peruspalvelut on tietenkin tässä ihan tosi tärkeä yhteistyökumppani edelleen, kuten myös sitten muut erityispalvelut. Ja nyt vielä toistaiseksi meillä ei ole ehkä ihan sellaista kirkasta näkyä siihen, että miten tämä systeeminen malli, ne monitoimien sen yhteistyön kysymykset ratkoo. Niitä varmaan tullaan ratkomaan niin kuin eri alueilla, eri tavoilla, mutta tämän konsultoivan sosiaalityöntekijän yhtenä roolina on huolehtia siitä, että sillä tiimillä on toimivat yhteistyösuhteet keskeisiin yhteistyökumppaneihin. Niitä tietysti voi olla paljon, mutta kyllähän ne usein on sellaisia ikään kuin alueellisesti organisoituneita, vaikkapa lasten ja nuorisopsykiatrian toimipisteitä ja niin kuin muita alueellisia toimijoita, joihin on ihan mahdollista sitten luoda hyvät yhteistyösuhteet myös näin, mutta että se voi olla myös muuta niin kuin rakenteistetumpaa yhteistyötä jatkossa, riippuen siitä, miten nämä integratiiviset rakenteet alkaa kehittymään. No, mallin onnistunut pilotointi edellyttää peruspalveluiden vahvistamista siten, että nämä lastensuojelun asiakasmäärät saadaan alas. Se edellyttää sitä, että semmoista varhaista arviointia siirtyy paljon lähemmäksi sitä perustasoa. Tällä hetkellä sosiaalihuoltolain mukaiset perhesosiaalityön tiimit tekee hyvin ison osan siitä arvioinnista aika yksikseen monin paikoin. Ja se olisi tärkeää saada yhteisvastuulliseksi se arviointi. Se varmasti edesauttaisi sitä, että asiakkaat ei ikään kuin kierrä sieltä sosiaalipalvelujen kautta, vaan he ohjautuu jo heti varhain oikeaan osoitteeseen, jos perheneuvola on juuri oikea paikka, tai jos joku koulukuraattori voi auttaa, niin sitten jotenkin ei sit ikään kuin kulkeutuisi asiakkaita sinne lastensuojeluun. Edellyttää näitä monitoimijaisen työskentelyn hyviä käytäntöjä, edellyttää jaettuja arvoja ja yhteensovittavaa johtamista, ja kyllä nämä asiakasmäärien ja asiakasohjautumisen kysymykset ratkotaan siellä organisaatiossa ihan jossain päällikkö- ja perusturvajohdon tasolla, toki muillakin tasoilla, mutta se vaatii varmaan semmoista niin kuin yhteistä ajatusta siitä, että miten se painopiste siirtyy sinne peruspalveluihin. Ja tosiaan tietoisuutta ja vuoropuhelua tästä toimintamallista yli ammattikuntarajoja, että kyllähän tässä lastensuojelun toimintatapa sitten muuttuu, jos tämä malli implementoituu. Ja siihenkin voi olla sitten totuttelemista, että
lastensuojelu toimiikin nyt uudella tavalla. Että kaikki täytyy olla tässä mukana. No niin, nyt mä joudun kirjimään vielä lisää. Me yritetään tuolla THL:ssä sitoutua sellaiseen, että me niin kuin jäätäisiin tukemaan tämän mallin implementointia ja edelleen kehittymistä myös tämän LAPE-ohjelman jälkeen. Meillä on nyt menossa nämä kouluttajakoulutukset ja pyritään siihen, että saataisiin tämmöinen systeemisen lastensuojelukehittäjäverkosto jäämään sitten niin kuin tueksi tähän. Pilotit käynnistyy yli 40 tiimissä. Meillä on tutkija palkattu selvittämään tämän mallin vaikuttavuutta ja toimivuutta. Ja kyllä myös sitten tämän LAPEn jälkeen ja jo aikanakin niin pyritään verkostoimaan toimijoita tämän mallin edelleen kehittelemiseksi. Lyhyesti tästä diasarjasta puuttukin nyt sitten vielä nämä Elina Aaltion tätä implementointi- ja vaikuttavuustutkimusta koskevat pari diaa. Mutta Elina on tulossa tänne tänään ja hänet voitaisiin varmaan jossain kohtaa esitellä. Ja ehkä hän mahtuu jossain kohtaa sanomaan sitten vielä muutaman sanan siitä, että miten tätä mallia tutkitaan. Kaikki pilottitiimit otetaan tutkimukseen mukaan ja sitten vaikuttavuutta, siis implementointitutkimus tehdään kaikille ja sitten vaikuttavuutta tutkitaan vähän rajatummassa määrässä näitä pilottitiimejä. Mutta tässä lyhyesti. Kiitos. Hei, otetaan yksi kysymys. Kiitos Päivi. Otetaan yksi kysymys Päiville. Heräskö jollain joku ajatus, mitä haluaisi Päiviltä kysyä tässä kohtaa? Joo, mä oon perheterapeutti Outi Abrahamsson ja lupaa ottaa hankkeesta. Mä haluaisin kysyä Päivi sulta, että onko teillä THL:ssä jonkunlainen tämmöinen niin kuin käsitys valtakunnallisesti siitä, että mistä nämä perheterapeutit saa? Kyllä sitä on jonkun verran sellaisessa tässä Elina Aaltion tutkimuksessa kartoiteltu. Nyt mä en ihan ulkoa muista, että mistä, mutta osaako Pia sanoa tähän tarkemmin? Siis osa tulee ihan kunnan omista organisaatioista, vaikkapa perheneuvolasta, päihdepalveluista, vammaispalveluista, missä niin kuin kunnan omissa organisaatioissa on perheterapeuttia. Mutta kyllä jotkut on ratkaissut niinkin, että ostetaan se perheterapeutin tuki. Ja en ole ihan varma nyt, mutta että varmasti sitten jostain erikoissairaanhoidon puoleltakin saatetaan. Että näissä varmaan nyt joudutaan niin kuin tosi monenlaisiin ratkaisuihin menemään, että saadaan se tuki. Kiitos. Ja hei sitten Anita, ole hyvä. Sulla on ensimmäinen kommentti. Joo, kiitoksia. On Pirstolinja niitä ja tosi mukava olla täällä tämmöisen hienon hankkeen äärellä. Ja kiitoksia Saijalle ja Päiville, todella mielenkiintoiset nämä esitykset ja monista asioista aivan samaa mieltä. Mä oon sen oman vähän otsikon sen Saijan Hackney-mallin mukaisesti niitä kommentteja. Ja osa niistä perustuu, meillä oli täällä Turussa 2000-luvun alussa semmoinen Kela-kustansi, tämmöisen perhekuntoutuskurssin. Siinä oli 13 perhettä mukana, 3 lasten kotia Turusta. Ja siinä oli, en muista ihan tarkkaan lastenlukumäärä, jotka oli sijoitettu kodin ulkopuolelle. Ja meillähän oli tavoitteena sitten jatkaa sitä Kela-kustannuksella niin, että siinä olisi ollut tämmöinen koko perheen huostaanotto tai perheen suojelu, mutta Kelalla sitten vaihtui vähän työntekijöitä siellä, päättäjiä, ja tulikin semmoinen ajatus, että ehkä ei tämä lastensuojelu olekaan Kelan asia. Että näin sille kävi, mutta se oli hieno projekti ja joku täällä onkin varmaan, joka on ollut mukana siinä, lastenkodin työntekijät. Ja siinä oli perheterapiaa ja lastenkodin työntekijät hyvin tiivisti mukana sitten kuntoutuskursseilla, jotka järjestettiin tuolla Yläneellä. Niitä oli aina 3 kertaa viikon kurssi joka vuosi ja tämmöinen pitkä prosessi. Mutta tässä nyt muutama mun niin kuin
kommentti tähän. Ja hienoa, että meillä on kokemusasiantuntija. Se olisi ollut iso puute, jos meillä ei olisi ollut mukana täällä. Että yhä enemmän varmaan tarvitaan, että meillä olisi mukana täällä kehittämässä kokemusasiantuntija. Mistähän mä painelen? Katsotaan. Ei tuosta painen. Näetätkö sä? Anni. Siitä mä painan, mutta mitäs? Ei. Ei, ei, tästä ainakin. Ei. No niin. Noin. No joo. Joo. Eikä välttämättä tuota tietenkään tarvikkaan, mutta tuota, siitä systeemistä, niin mä ajattelin, nämä kokemukset tosiaan perustuivat osaksi siihen projektiin, että se oli hirveän tärkeä semmoinen, että ne on niin kuin ne meidän tavoitteet on konkreettiset ja ne on perusteltu ne tavoitteet ja ne on ihan niin kuin meidän semmoisella ymmärrettävällä kielellä. Meillä oli tosi paljon semmoista kummallista perheen äiti on rikki ja kaikkia tämän tyyppisiä kirjauksia siellä, joista ei kukaan oikeastaan ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa. Että se täytyy olla hyvin semmoista, että puhutaan asioista oikeilla nimillä, niiden nimillä ja löydetään semmoinen yhteinen ymmärrys ja käsitys asiasta. Sitten se, että on uskallettava ottaa niitä vaikeitakin asioita puheeksi. Olla avoimia ja ottaa ne, kysyä, että onko sinä juonuksia, että tuntuu, että haisee viina, niin täytyy kysyä, että paljonko olet ottanut tai oletko ottanut ja kuinka paljon ja miten pärjäät nyt. Ja sitten kun meidän, jos ajatellaan tätä lastensuojelua, niin siellä on perheitä, jotka on ollut paljon kontrolli alla ja siellä on paljon semmoista, että he on hirveän vaikea luottaa viranomaisiin. Ja tulee paljon negatiivista ja näin, niin se luottamuksen syntyminen on tosi hidasta. Mutta se on oikeasti oltava se avoimuus siinä ja rehellisyys. Että jos sitä ei ole, niin ei se oikeastaan synny. Se aina putoaa se pohja siltä yhteistyötä, jos sitä ei ole. Ja mä ajattelin itse, että kun se avoimuus ja kontrolli, niin niistä tulee se tuki. Että ei se kontrollikaan siinä silloin, kun me ollaan avoimia. Niin kyllä se tuki syntyy siitä. Ja sitten tässä, kun Päivikin puhui omassa esityksessään siitä, että meidän perheet on niin kuin luotettavaa omiin voimavarhoja itse, mutta myös meidän työntekijöiden, meillä täytyy olla aito uskomus siihen, että perhe oikeasti tietää parhaiten omat asiamme. Että me ei olla niitä asiantuntijoita ihmisten elämässä, vaan että jokainen meistä tietää omaa elämänsä asiat paremmin. Tai parhaiten. Ja siinä on se ei-tietämisen asenne ja tämmöinen epävarmuuden sietäminen. No sitten tämä, mikä oli aika mielenkiintoinen, kun meillä oli perhekurssit, niin semmoinen puolueiden maaperä, että siellä tulee semmoinen niin kuin uudenlaisen tuntemuksen ja tuntemisen niin kuin mahdollisuus, joka sitten lisää myös sitä semmoista luottamusta ja kotikäyntejä ja kyllä monet perheet sanoo, että ei heillä ollut mitään merkitystä niillä sosiaalitoimen toimistossa käyneillä, että ne ei ollut heille merkityksellisiä. Menikö se nyt tuosta vai mistähän se? Näytäkö Annika mulle vielä sen, kun mä oon näin näköjään siis hassu, että en ymmärrä. Sekö se oli? No joo. Sitten ihan tästä verkoston merkityksestä siinä systeemissä, niin sillä on hirveän iso merkitys, me huomattiin sillä verkostolla, että sehän voi tukea, mutta se voi myös sillä olla ihan päinvastaista vaikutusta. Jos olet tuolla hövelissä pernossa, vansiossa siellä ruukannut istua ja olla ja sulla on ne kaverit siellä, niin ei se olekaan ihan helppoa sitten erota siitä porukasta. Ja silloin niin kuin, jonkun kerran siellä on istunut itsekin nyt sitten perheiden kanssa istuttiin ja niiden kavereiden kanssa ja yritettiin puhua sen perheen niin kuin kavereiden kanssa ja käsitellä niitä asioita siellä. Mutta se on niin kuin tosi suuri merkitys sillä, että miten se muu verkosto, se systeemi, missä sä elät. Niin kun ei ihmiset sillä lailla sitten yhtäkkiä, vaikka me viranomaiset kuin siellä, niin ei voi niin kuin tietenkin joku voi muuttaa ja vaihtaa paikkakuntaa ja sellainen. Mutta kyllä se kuitenkin se verkosto siinä joko tukee tai sitten ei tue. Ja siinä oli perheterapia 3 viikon välein meidän projektissa, mutta kyllä semmoisilla yksittäisillä vanhempiin kohdistuneilla perheterapeuttisilla interventioilla, niin ei niillä ole kovin pysyviä muutoksia, jos ei tapahdu siinä verkostossa se muutos. Kun on kuitenkin elettävä ja nämä projektit loppuu ja tämä niin kuin kanssakäyminen viranomaisten kanssa toivottavasti loppuu jossain vaiheessa, niin sä jatkat siellä, niin se on iso merkitys
Ja mä ajattelin, että tämä vertaisryhmä, niin sitä voisi ottaa tähän, koska se vertaisryhmä, sillä oli hirveän iso merkitys. Ihmiset kuulivat toisten tarinoita ja se vertaisryhmä oli semmoinen, jossa ne pitivät niin kuin yhteyttä muulonkin ja tukivat toisiaan. Että vertaisryhmän työskentelyä tähän voisi mun mielestä ihan tähän malliin ottaa. Että semmoisen positiivisen ylläpitämisessä niin oli näillä uusilla solmituilla sukulaissuhteilla ja tällä vertaisryhmällä iso merkitys. Sitten se verkosto pitää saada mukaan siihen keskusteluun. Niitä on turha käydä niitä keskusteluja, jos se verkosto ei ole mukana siinä, että heitä tarvitaan siihen. Ja vanhemmat tarvii paljon positiivista palautetta, he ovat hyvin vähän saaneet sitä. No sitten tämä oikeastaan tuossa päiväesityksessäkin tuli, niin me koettiin, että se sukupuun tekeminen avasi kyllä aivan erilaisia näkökulmia. Sieltä tuli aivan todella merkittäviä elämäntarinoita, semmoista narratiivista tarinallisuutta ja ihan uutta näkökulmaa siihen ja ymmärrystä, että miksi asiat on tällä tavalla kuin ne ovat. Ja sitä kautta myös tuli se vahvistus sille, että pitää laajentaa sitä, niitä mukana olevia, että niitä verkostojäseniä täytyy saada lisää mukaan sinne siihen työskentelyyn. Ja sitten se, että semmoinen tai kolmanteen sukupolveen, niin kuin, että miten suuri merkitys, että tässä oli 13 perhettä ja kaikilla heillä oli, niin kuin vanhemmilla itselläänkin oli joko sijoitus kodin ulkopuolelle tai lastensuojelu ja sitä edellisilläkin. Että se on niin kuin semmoinen ihan monen sukupolven asia. Ja sitten jotkut vanhemmat ovat niin tarvitsevia itse, heidän se lapsuus ja kehitys on ollut niin, että on niin tarvitsevia, että ei heistä oikeastaan niin pitkälläkään terapialla, niin heistä ei tule semmoisia vanhempia, jotka pystyvät tukemaan sitä oman lapsen kasvua ja kehitystä. Ja sen kyllä sitten havaitsee siinä, mutta, ja se on ikävää, mutta onneksi se ei ole niin, että tässä on harvinaisempaa. No sitten vähän tuosta struktuurista. Se moniammatillisuus ei sinänsä, että se ei ole niin kuin se vaan siellä pitäisi olla sitä moniäänisyyttä, sitä moninäkökulmaisuutta ja pitäisi pystyä tuomaan niitä näkökulmia esille ja myös sitä perheen näkökulmaa ja perheen eri jäsenten näkökulmaa. Et se on niin kuin tärkeää se, että siellä on se moninäkökulmaisuus ja me hyväksytään se ja arvostetaan sitä, että on erilaisia näkökulmia. Vaikka ne on aivan erilaisia kuin minun näkökulmat, tai mä ajattelin, että mitä hulluja se puhuu, niin se voi olla, että se ei olekaan ihan hullua, vaan se on ihan semmoinen asia, mikä mun pitäisi kuulla ja miettiä, että mitä se tarkoittaa. Ja sitten kun tässä oli tämä yksikön keskustelu, niin tästä mä vähän haluaisin haastaa kyllä, että mä olisin sitä mieltä, että nämä keskustelut pitäisi käydä kaikki niin, että se perhe on mukana siellä. Ja se, että meillä on paljon semmoisia omia keskusteluja, niin se lähtee elämään ihan omaa elämäänsä ne keskustelut. Että tässä mä olisin kyllä aivan sitä mieltä, että niitä ei tarvitse niinkään paljon. Sitten työohjaus on eri asia, mä sanon siitä jonkun, mutta se pitäisi olla se keskustelu semmoinen avoin. Ja kaikki, missä tehdään niin kuin perhettä koskevia päätöksiä ja muuta, niin perheen pitää olla mukana siinä. Ja sitten jos ajattelee sitä työohjausta, niin tässä näköjään, niin sitten keskiössä pitäisi olla se oma toiminta, ne omat interventiot ja millä tavalla ne vaikuttavat. Meillä on sellainen jännä tapa kuitenkin, että me toistetaan niitä samoja niin kuin toimia ja toimenpiteitä, vaikka me on nähty, että ei ne toimi. Ja me pitää uskaltaa tehdä eri tavalla. Ja kokeilla sitä ja katsoa, toimiiko se. Ja kysyä koko ajan sitä palautetta perheeltä. Että mitä he ajattelee siitä. Mä olin tullut Oulusta ja yhdeltä perheisältä kysyin, että mitä. Niin hän sanoi, että eihän ymmärrä sun puheesta mitään. Vieläkin vähän kuuluu Oulun mureen, vaikka on ollut kohta 20 vuotta täällä. Joo. No niin, nyt ei ole enää monta minuuttia, mutta ei tarvitse ollakaan
Sitten tuosta henkilöstöstä mä vaan sen verran, että nyt varmaan nyt on enemmän kysymys semmoista asenteen muutoksesta. Ja se on kuitenkin prosessi, että se ei tapahdu ihan heti. Pitää tehdä sitä käytännön työtä. Ja kun tässä on, että lapset keskiössä, niin se on myös semmoinen, että meidän pitäisi niinku oikeasti, niinku, meillä pitäisi olla niitä keinoja sen lapsen kuulemiseen. Että kyllä monesti lapset jää ihan sivusta katsojiksi. Me ei mennä sinne lattialle tai lastenhuoneeseen tai lasten kanssa leikkimään ja tutustumaan. Vaan että se on semmoinen, missä me tarvittaisiin kyllä opettelua, konttaamista ja olemista siellä niin kuin ihan lapsen tasolla. Ja on semmoinen kriittinen ajattelu siihen omaan työhön. Ja tämä avoimen dialogin koulutus, me varmaan tarvittaisiin semmoinen vähän lyhempi, ei välttämättä tarvitse perheterapiakoulutusta, mutta meillä on tämmöinen kansallinen hanke, mielenterveysstrategia, oli tekemässä tänne niin kuin 12 kunnan alueelle ja siinä koulutettiin tämmöisen 2 vuoden perhetyön koulutus, se oli ihan hyvä, mutta tämä avoimen dialogin malli esimerkiksi on semmoinen, mitä voisi olla tässä ihan hyvää. No joo, sitten siinä on sitä perheen suojelusta, mutta tässä se oli ja minuutit käytettiin. Kiitos. Kiitos erittäin paljon, Anita. Tehtäisikö me sillä tavalla, että otetaan Mikko vielä tähän sun perään ja sitten sen jälkeen voisi esittää, pitäkää mielessä kysymykset, niin sen jälkeen esitetään vaikka teille tällainen. Joo, moi vaan kaikille munkin puolesta. No, tosiaan Mikko Arvolantaja tuolta Profiam sosiaalipalveluista. Kiitos järjestäjätahoille mukaan kutsumisesta. Meitä on toivottu lyhyttä katsausta vähän meidän Profiamin moniammatillisiin lastensuojelupalveluihin, erityisesti erilaisen osaamisen yhteensovittamisen näkökulmasta nyt sitten liittyen tähän päivän teemaan. Ja koitetaan käydä tässä. Yritin mitoittaa tätä esitystä jotenkin ja sitten se karkas käsistä. Koitetaan ehtiä. Ihan lyhyesti. Profiamista ollaan siis yksityinen moniammatillisia lastensuojelukotiin vietäviä palveluita tuottava toimija. Ja tuolta vuodesta 2013 lähtien ollaan tätä meidän tekemistä tässä toteutettu ja kehitetty. Ja meidän palveluiden ja kaiken tekemisen pohjana on vahvasti sellainen laaja ja monipuolinen ammattiosaaminen, eli se moniammatillisuus, monialaisuus tulee hyvin vahvasti siinä meidän tekemisen niin kuin kärkenä ja pohjana. Kaikkinensa tällä hetkellä Profiamilla työskentelee 70 aika tarkkaan alan asiantuntijaa, on sosiaali-, terveys- ja kasvatusalan ammattilaisia. Ja se sitten mitä tehdään, niin on tosiaan siinä perheiden arkeen pääosin lastensuojelun tukitoimena toteutettua työtä, ja vahvasti sinne perheiden yksilöllisiin tarpeisiin suunniteltuina kokonaisuuksina. Ja missä tämä ehkä vahvimmin sitten meidän palveluista tulee esiin, niin on nämä meidän kotiin vietävän perhekuntoutuksen palvelut sekä erilaiset kotiin vietävät arviointikokonaisuudet. Ja mitä se meidän henkilöstö ja moniammatillisuus sitten käytännössä on? Eli on ajateltu niin, että jotta saadaan toteutettua vahvasti sinne perheiden monipuolisiin haasteisiin soveltuvaa ja kohdentuvaa työtä, niin tarvitaan semmoista uudenlaista osaamisten yhteensovittamista. Ollaan rakennettu meillä sitten työtapaa ja palvelumalleja, jossa yhdistyy se vahva sosiaalialan osaaminen, eli sosiaalityöntekijät, sosionomit, monipuoliseen erityisosaamiseen, johon sitten liittyy meillä muun muassa psykologit, perheterapeutit, muut psykoterapeutit, psykiatrian osaajat, erikoislääkärit, sairaanhoitajat, on erityisopettajia ja monipuolista
joukkoa. Ja tämän lisäksi toki, että on niin kuin erilaiset ammattitaustat ja ihan nämä tutkintokoulutukset, niin on sitten kaikilla työntekijöillä toki vielä omia eri aloille suuntautuvia täydennys- ja lisäkoulutuksia. Työpohjaa siihen vahvaan lastensuojelutyön ja lastensuojelun reunaehtojen tuntemukseen, jota tulee sitten täydennettyä sinne perheiden tilanteisiin soveltuvilla uusilla näkökulmilla ja luovalla ajattelulla. Lähtökohta meillä on siis se, että kaikki eri alan ammattilaiset tekee aidosti sitä lähityötä siellä perheiden kotona. Eli ei ole vain sellaista konsultoivaa tukea ja vahvistusta, vaan on viety se monipuolinen osaaminen sinne perheen arkeen sitten aidosti. Mä vähän vielä konkretian tasolle, mitä tämä esimerkiksi voi tarkoittaa tällaisen yhden case-esimerkin pohjalta, jossa meidän moniammatillisen perhekuntoutuksen palvelun tavallaan kohteena tai ketä ollaan oltu auttamassa on ollut tällainen alakouluikäisen lapsen ja hänen äitinsä perhe. Lähtötiedoissa on ollut, että on ollut pitkään lastensuojelun asiakkuudessa piirissä ollut tämä lapsi ja perhe ja on oltu hyvin siinä kohtaa, kun on tavallaan meitä haettu siihen mukaan, niin oltu sitten siinä kynnyksellä jo, että onko nyt huostaanotto se ainoa vaihtoehto tässä kohtaa vai onko vielä jotain muuta tehtävissä. Taustalla on ollut huolta siis sieltä erityisesti lapsen koulunkäyntiin liittyen ja äidin puutteellisista kyvyistä siinä kohtaa tukea lasta ja lapsen kehitystä ja yleisemmin sitten siellä vanhemman elämän ja taloudenhallinnasta YM. Äidillä taustalla masennusdiagnoosi ja persoonallisuushäiriö, epäilyä ja huumeiden käyttötaustaa ja pojalla myöskin sitten omat erityistarpeensa. Tässä on sitten lähdetty siitä ajatuksesta, että jos saadaan kuitenkin tuotua semmoisella moniammatillisella perheen arkeen viedyllä tuella vielä sellaista kaivattua muutosta näiden niin kuin erilaisten muiden yritysten ja vuosien asiakkuuden jälkeen. No meillä tämmöisessä kohtaa sitten lähdetään liikkeelle siitä, että mikä se on se perheen tarve, minkälaista osaamista heidän kanssa tehtävään työhön nyt voitaisiin ajatella tarvittavan ja lähdetään kokoamaan sitten työryhmä tämän perheen kanssa työskentelyyn. Aina koko työryhmä toimii tiivisti yhdessä nimenomaan perheen kokonaistilanteen tuessa ja verkostotyössä ja paljon siinä tekemisessä onkin sellaista yhteistä kenttää ja pinta-alaa aina sille koko työryhmälle, mutta sitten on myöskin ne pointtinsa, että miksi siellä on vaikka se sosiaalityöntekijä, mikä on se psykologin rooli, mitä psykiatrian osaaja tai terapiatyöosaaja tuo siihen työskentelyyn. Tässä on yritetty vähän nyt hahmottaa tällaisia suuntaviivoja siitä, että miten tämä meidän tiimi kyseisessä työskentelyssä on koostunut ja millaisia alueita siitä on vähän sitten työryhmän sisällä jaettu. Mutta korostan, että tämä on vahvasti niin kuin ryhmän yhteisenä prosessina viedään aina se työskentely läpi. Ja se, mitä on esimerkiksi sitten kyseisessä tilanteessa saatu aikaiseksi, niin on ollut niin, että tämä osaaminen ja tämmöinen niin monialainen työ on tuonut toivottuja muutoksia sinne perheen arkeen ja elämään. Eli on vahvasti saatu äidin vanhemmuutta, muun muassa ne mentalisaatiokykyä ja äidin ja lapsen välistä vuorovaikutusta siellä tuettua ja vahvistettua. Ja käyty nimenomaan sitä äidin omaa taustaa myöskin ja mitä se tuo siihen hänen tämän päivän arkeensa ja vanhemmuuteensa ja saatu sieltä avattua niitä ajatuksia sekä sitten tuettua äitiä vahvemmin sitoutumaan oman psykiatrian puolen hoitoonsa sekä saatettua myöskin hänet alkavaan yksilöpsykoterapiaan. Ja lapsen osalta on tuettu lapsen toimintakykyä, koulunkäyntiä, sitä hänen positiivisen minäkuvansa rakentumista ja tehty paljon sinne koulun suuntaan myöskin yhteistyötä. Tässä on meidän moniammatillinen tiimi työskennellyt perheen kanssa noin vuoden verran. Ollaan tietysti tiiviisti oltu yhteistyössä myöskin sitten tilaavan sosiaalityöntekijän kanssa, lapsen asioista vastaavan sosiaalityöntekijän kanssa ja onnistuttu siinä. Huostaanotto on saatu tavallaan pyyhkästyä pois tämä uhka ja päästy sitten kevyemmällä tuella siellä eteenpäin. Joo, nyt tuossa aika alkaa päättyä ja päästään niin kuin varsinaiseen asiaan. Yritetään nämä polkaista tästä läpi vielä.
Tuossa kun Anniina tähän kutsu mukaan puhumaan, niin jotenkin sitten vahvemmin tähän monitoimijaisen lastensuojelumalliin perehtyessä havaitsin, että vaikka tämä ei ole mitenkään meillä ollut sellainen ohjaava tekijä tuossa muutamia vuosia sitten, kun on palveluita alettu kehittää, niin hyvin paljon sellaisia vahvoja yhtymäkohtia kyllä tähän nyt malliin on tuossa meidän tekemisessä selkeästi ollut. Eli vahvasti sitä monitoimijaista, moniammatillista jaettua asiantuntijuutta sinne perheen tarpeeseen sovitettuna. Asiakaslähtöisyys, lapsilähtöisyys semmoisina ohjaavina periaatteina siinä työskentelyssä, systeemisyys myöskin siellä taustalla, hyvin vahva tiimi, työryhmätyön ote ja erittäin dialoginen työtapa ja se reflektion suuri määrä on ollut niitä sellaisia yhdistäviä tekijöitä varmastikin nyt sitten tähän nyt ehkä enemmän sinne myös kuntien arjen lastensuojeluun tämän uuden mallin myötä tulevaan työskentelymalliin. Ja ehkä niitä meidän ajatuksia, mitä on nyt noussut tässä, kun on nyt muutaman vuoden ajan tätä meidän tekemistä kehitetty ja toteutettu, että mitä se tavallaan vaatii, jotta tämmöinen tiimityönä toteutettu ja moniammatillista osaamista yhdistävä työtapa sitten oikeasti onnistuu ja on mahdollista. Niin tärkeää, että siinä on organisaatiossa kokonaisuudessaan sekä sitten yksittäisen perheen kanssa meillä työskentelevällä työryhmällä on yhteinen päämäärä ja tavoite, joka voi totta kai kehittyä siinä matkan varrella ja edetessä, mutta pyritään keskustelemalla siihen, että mitä me ollaan tekemässä, miksi, mihin pyritään. Vaatii paljon vuoropuhelua meillä koko organisaation sisällä siitä, että miten meillä sitä työtä tehdään, miten meillä eri osaajien tekeminen ja se ammattitaito yhdistetään ja sitten siinä yksittäisissä työryhmissä sen asiakastyökannalta ja myös, Anita tuossa edellä viittasi, niin myös sitten niiden perheiden kanssa avoimesti keskustelle. Ja se, mikä on niin kuin yksi oleellinen tässä varmaan nytkin, kun jos tullaan yhdistämään sitten sitä sosiaalityön osaamista, perheterapian osaamista, haetaan sieltä verkostoista muualta sitä muuta osaamista, niin on se, että tunnetaan niitä toistemme osaamisia, mitä osaa se perheterapeutti, mitä osaa psykologi, joka tulee jostain mukaan, mikä on se psykiatriaosaaja rooli ja näin edelleen. Vaatii uskallusta vähän mennä sieltä omalta mukavuusalueelta ulos ja heittäytyä sellainen yhteiseen kokonaisuuteen. Ja vaikka tämä on tällä jaettu vastuu, niin on koettu, että yksi oleellinen juttu on se, että on kuitenkin määritelty se vetovastuu niissä prosesseissa, jollain on viime kädessä sitten virallisesti langat käsissä. Nyt taitaa olla aika valmis. Hyvin ajoitettu. Tämä meni aivan täsmällisen hienosti. Kiitoksia. Kiitos paljon, Mikko. Hei, nyt Anitalle tai Mikolle kysymyksiä, kommentteja. Mä sen verran kommentoin, että teidän molempien puheissa tuli esiin tämä niin kuin lapsen kanssa työskentelyn merkitys. Ja mä ajattelen, että oikeasti se on varmaan semmoinen vähän niin kuin kehitettävä alue, että miten lapsen kanssa lähdetään aika nopeasti, että vaikka siis se systeemi saattaa muuttua hitaasti ja äiti kuntoutuu hitaasti, niin mitä voidaan jotenkin nopeasti tehdä lapsen kanssa ja miten lasta vahvistaa, niin onko teillä tähän hyviä ajatuksia tai miten niitä lapsen kanssa työskentelytaitoja voisi lähteä vahvistamaan? No en tiedä oikein hyviä, mutta se, että lasten kanssa vaan tarvitsee tehdä sitä työtä. Oikeasti mä oon käyttänyt paljon niin kuin perheterapiassa aputerapeuttina lapsia ja tykkään tehdä lapsiperheiden kanssa. Ja lapset on aivan oivallisia. Heillä on, siis monilla on aivan valtavan hieno, miten he näkee niin kuin sitä omaa perhettään. Ja sitten semmoinen ihan leikin kanssa, menee leikkiin mukaan ja vie jonkun taikasauvan ja alkaa lapsen kanssa käydä. Siis ihan tämmöistä, niin kuin, sitä täytyy vaan tehdä. Se monesti ihan vähän laiskuttaa sitä, niin kuin istahtaa sinne sohvalle, kun kotikäynnille menee ja alkaa vanhempien kanssa käymään sitä keskustelua. Ja vanhemmat saattaa jopa sanoa, että no minkäpä lapset nyt muualle siitä tai jotenkin, että nyt vanhemmat keskustelee. Sillekin on aikansa vanhempiakin, mutta täytyy vaan tehdä ja ottaa. Hyvin tyhjentävästi sanottu, tiedän onko paljon lisäämistä, mutta ehkä se hyvä pointti ajattelen, että on tärkeää, että se lapsi siellä tulee juuri tuolla lailla huomioitua, että vaikka hän nyt paljon elää ehkä siinä vanhemmuudesta ja sen kanssa on tärkeää tehdä työtä, niin mutta
myös se, että muistetaan pitää se lapsi mielessä siinä, kun tehdään työtä perheen kanssa. Hyvä, kiitos paljon. Sitten olisi Johannan vuoro. Joo, eli Lehtola Johanna ja Tunsalon kaupungilta toimin siellä johtavana sosiaalityöntekijänä sijaisen jälkihuollon puolella, mutta täällä tänään ehkä siitä syystä, että olen yksi niistä tulevista systeemisen mallin kouluttajista Varsinais-Suomessa, eli olen nämä kaikki paikalla tänään. Mä voin samalla esitellä ehkä nämä meidän muutkin pilotit, eli Salon kaupunki on yksi, ja sitten Turusta Jelena Suunitty on yksi kouluttajista ja Raisiosta Koskela Riikka ja sitten Outi tässä on ollutkin jo äänessä, eli Outi on sitten meidän neljäs tuleva kouluttaja. Ja Salossa pilotoiva tiimi on toi meidän avohuolto. Eli meillä on lähtökohta ollut tällainen, eli kun me keväällä tulevien kouluttajien ja esimiesten kanssa istuttiin tuolla aloitusseminaarissa Helsingissä, niin kauhun sekaisin tunteen ajateltiin, että ei hitto, että miten tästä selvitään hengissä, eli että pitäisi jotenkin saada asiakasmäärät sellaisiksi, että meillä olisi avohuollossa jokaisella sosiaalityöntekijällä vain se 20 asiakasta. Ja, muissakaan kunnissa varmaan rahaa ei tule ovista ja ikkunoista, mutta meillä on ainakin Salossa ollut lähivuosina hyvinkin tiukat vuodet, ja nyt ollaan jo niin kuin parempaa suuntaa menossa, mutta semmoisella taustalla, että 53 000 väestöpohjalla taloudellinen kurimus ja 2009 vuonna toteutunut 10 kunnan kuntaliitos, minkä jäljiltä meidän lastensuojeluluvut on ollut noususuuntaisia koko sen ajan. Mutta tämä on meidän lähtökohta, missä me mennään. Eli meillä on tämmöinen perhesosiaalityön palikka, missä on siis toi lastenvalvonta ja perheneuvola. Sitten meillä on uutena tämän vuoden alusta aloittanut palvelutarpeen arviointi- ja palveluohjaustiimi, eli Sointu, joka ottaa siis vastaan kaikki 0-100 asti kaikki mahdolliset ilmoitukset ja tekevät palvelutarpeen arviointeja ja virka-aikaista sosiaalipäivystystä ja tämän tyyppistä työtä. Sen lisäksi meillä on se avohuolto, johon kuuluu ankkuritoiminta ja sitten sijaisen jälkihuolto ja sitten meillä on perhekuntoutuskeskus Paavola, joka tarkoittaa siis käytännössä 7 paikkaista vastaanottoyksikköä ja 2 perhekuntoutusasuntoa. Sen lisäksi aikuis- ja vammaissosiaalityö, jossa on noin mitä tuossa nyt näkyy. Mutta sosiaalihuoltolain voimaan tultua meillä ei ole tullut mitään muutoksia meidän organisaatioon, vaan käytännössä nyt sosiaalihuoltolain mukaisia asiakkuuksia on meillä lastensuojelun avohuollossa ja sitten tuolla aikuissosiaalityön lapsiperhetiimissä. Ja tästä me niin kuin lähdetään. Eli asiakasmäärä siellä avohuollossa on noin 300 asiakasta 7 sosiaalityöntekijällä. Ja asiakasmäärät on 43-56 asiakasta per sossu. Tuossa näkyy myös tuo meidän sijaishuollon asiakasmäärän on aika suuri suhteessa avohuollon, eli huostaanottojen määrän vuosikaudet on ollut aika korkeat, noin 25 uutta huostaanottoa per vuosi meillä tehdään. Ja sitten me ruvettiin miettimään, että mihin me nämä laitamme ja sellaisella ohjeistuksella, että talousvaikutuksia ei saisi hirveästi tulla. Eli ollaan leikitty tämmöistä laatikkoleikkiä, me ollaan nimitetty sitä sellaiseksi, mutta se mitä me ollaan tehty kesän aikana on nyt se, että me ollaan segmentoitu meidän asiakkaita. Ollaan lajiteltu heidät tällaiseen käytännössä kolmeen segmenttiin, eli pärjääviä ja tukea tarvitsevia asiakkaita, jotka jatkossa voisi olla sosiaalihuoltolain mukaisesti ohjaajan asiakkuudessa. Heitä olisi semmoinen 125. Ja nämä on siis meidän sisäisissä ohjeissa tarkemmin määritelty, että mihin niin kuin tätä selitettä ehkä enemmän. Yhteistyöasiakkaita, jotka olisivat jatkossa sosiaalihuoltolain mukaisesti sosiaalityöntekijän tehtäväkenttä. Ja sitten meillä on nämä punaiset asiakkaat, jotka käytännössä jäisivät sitten lastensuojelun asiakkaaksi sinne varsinaiseen lastensuojeluun. Mutta, eli se, miten me ollaan ajateltu, että me pystyttäisiin sitä toteuttamaan, on se, että me luodaan
luodaan tämmöinen uusi perhetiimi, nimellä me siitä nyt puhutaan, ja nämä on siis todellakin alustavia, että tämä meidän pilotoiva tiimi on täällä läsnä, että tämä ei ole nyt mitään faktaa, vaan jotain sinne päin. Eli me eroteltaisiin niin, että meillä on niin kuin systeemisen lastensuojelun avohuolto, jossa on käytännössä nämä 100 punaisella merkittyä tai 120 lasta. Ja tuosta resurssista nyt, eli kun tämä tuntuu, että viikoittain vähän niin kuin muuttuu, että miten me niin kuin näitä palikoita tässä sit siirrellään, niin puuttuu nyt sit vielä se koordinaattori, mutta sellainenkin on tulossa. Eli tässä uudelleen järjestelyssä me ollaan tarkastettu sitä koko organisaatioa ja hyödynnetty sellaisia muutosvakansseja, mitä meillä on jäänyt tyhjäksi, kun on eläköitymisiä ja esimerkiksi sitä etuuskäsittelijäresurssia, mikä on siirtynyt Kelaan ja virkoilla vapautunut niin sanotusti, niin muutosvakansseilla yritettäisiin saada se toimimaan näin. Sitten meidän haasteet tässä on varmaankin, mikä tuossa nyt varmasti noista edellisistä dioista jo kävi esikin, eli se resurssien riittävyys. Toinen on tämä aikataulu tälle pilotille, eli vuoden alussa meidän pitäisi jo olla niin pitkällä, että meillä olisi asiakkaat oikeassa tiimissä oikeilla työntekijöillä. Siinä on aikamoinen homma siinäkin, koska pelkkää paperinippu ei kuitenkaan voi toisen pöydältä vaan toiselle siirtää. Ja sitten toki toi yhteisten työskentelymallien luominen, mikä sitten tulee tämän pilotoivan tiimin kouluttamisen kautta. Ja vahvuuksina näen nyt tässä hetkessä sen, että meillä on innostunut tiimi siellä tulossa pilottiin mukaan, ja sitten meidän johto on vahvasti sitoutunut myöskin siihen, että me tehdään paitsi pilotti myöskin, pyritään siihen, että meillä olisi pysyvä uusi toimintamalli tämän pilotin jälkeen, ei palattaisi enää vanhaan, ja sitten meillä on semmoisia haaveita siitä, että myös tämä perhetiimi ja myös sitten jossain vaiheessa sijaishuolto pääsisi mukaan siihen, että mekin tehtäisiin töitä systeemisen mallin mukaan. Mä en saanut edes 3 minuutin lappuun nousemaan vai näin? Okei, no niin. Eli kysymyksiä. Ei ilmeisesti. Eli minä kiitän sitten. Nostaa ylös. Mahtavaa, kiitos Johanna. Ja niitä kysymyksiä voi esittää sitten vielä Samirankin puheenvuoron jälkeen myös Johannalle. Mutta nyt olisi kokemusasiantuntija Samira sun vuoro tulla. Moikka, mä oon Samira. Ja mä tulin ilomielin kertomaan näistä asioista lastensuojelussa, mitä voisi niinku muuttaa, lisätä. Ja mä aloitan Auta lasta -hankkeessa veturina. Joo. Mä niinku haastattelin myös mun kavereita, ja jotka on tälläkin hetkellä lastensuojelun asiakkaita. Tai sitten ne on joskus ollut, ja me mietittiin yhdessä, että mitä asioita voisi muuttaa. Ja tärkein, meidän kaikkien mielestä tärkein oli se aito kohtaaminen, koska nuori huomaa tosi helposti, jollei se kohtaaminen ole aitoa. Ja siitä se kaikki, niin kun se yhteistyö alkaa, että se kohtaaminen pitäisi olla aitoa. Ja sitten se lapsen osallisuus asioihin, jotka vaikuttaa hänen elämään, että heidän mielipiteet pitää ottaa huomioon. Ja myös näyttää, että heidän mielipiteet toteutuu, koska ne luottaa vielä enemmän ja tekee vielä enemmän sitä yhteistyötä. Että jos he toivoo asioita ja ne ei toteudu, mikään niistä ei toteudu, tietenkin niitä asioita, mitkä on mahdollista toteuttaa ja kuulostaa järkeviltä, mutta jollei mikään asia toteudu, niin he menee vaan kauemmas ja kauemmas, ei ne sitten kunnolla sitä yhteistyötä tee. Et se on sitten tosi vaikea, että mennä yhteistyöhön. Ja on myös asia, mitä ei ole paljon otettu huomioon, se on se tulkki. Se on niin kuin häirinyt tosi paljon ulkomaalaisia, ja kun mä oon haastatellut tässä paljon ulkomaalaisia ystäviä, itse on ollut huostassa, ja sieltä mä oon saanut tosi hyviä ystäviä. Ja ulkomaalaiset, kaikki ne oli sitä mieltä, että se tulkki on yksi niin kuin iso este, koska ihminen ei voi kertoa niitä kaikkia asioita ja avautua, ja kertoo niitä kaikki huolia, jos sä tunnet sen tulkin ja sä et voi luottaa,
jos on niin kuin joku läheinen, perhetuttu, ketä sä näet koko ajan niin kuin vapaa-ajalla. Koska ihan kokemuksesta kerron, että ne tulkit, ketä niin kuin meitä, meidän perhettä on niin kuin ollut meidän asioissa mukana, niin me tunnetaan ne kaikki. Ja se on tosi vaikea kertoa huolista heille ja kaikista asioista, koska monet asiat jäi sydämeen, mitä ei voinut heille kertoa. Et se oli tosi vaikeet, ja mä tiedän myös tilanteita, missä sitä vaitiolovelvollisuutta on rikottu. Niitä asioita on kerrottu eteenpäin. Et se on ollut tosi vaikeeta. Tässä oli ne tärkeimmät asiat, ja olisi tosi kiva, jos näitä voisi jollain tavalla kehittää, koska nämä ei ole mahdotonta niin kuin kehittää. Nämä oli tosi tärkeitä asioita. Oltiin kaikki samaa mieltä. Joo. Ei mulla muuta. Onks kysyttävää? Kysykää vaan. Joo. Joo, muistan tuoliin. Kiitos, kun tulit tänne meidän kanssa mukaan. Mä haluaisin käyttää tämän tilaisuuden, kun sä nyt oot siinä, ehkä olette keskustellut kavereiden kanssa, että mitä pitäisi tehdä ylipäätään niin kuin sosiaalityön ja lastensuojelun tai niin kuin meidän auttavien tahojen siinä, että meitä olisi helpompi lähestyä ihan yleisesti, että jos nuorella on joku asia, joka painaa, sit pitäisi päästä jonnekin puhumaan, mitä meidän tarvitsisi tehdä, mikä olisi semmoinen hyvä, tämä on iso kysymys, sä et ehkä nyt edes keksi, mutta niin kuin tulkaa kertomaan, jos te nyt tule mieleen, mutta tämä ainakin itse askarruttaa tosi paljon, uskon meitä kaikkia. Mä uskon. Siis mulla on ollut ystäviä, itse on ollut aika yhteistyöhaluinen ja kykyinen heidän kanssa. On ollut myös ystäviä, jotka ei ole ollut valmis tekemään sitä yhteistyötä, mutta se on johtunut siitä, kun on ollut niitä mun niin kuin ammattilaisia, jotka niin kuin on mennyt vaan kauemmas jollain tavalla, että ne on tehnyt sellaisia asioita, niin kuin, että ne asiakkaat, ne nuoret on mennyt vaan kauemmas, ja sitten kun sitä luottamusta on rikottu, ja just se, että jos he toivoo jotain, jos se kuulostaa järkevältä, jota on mahdollista toteuttaa, niin sit kannattaa toteuttaa. Et sit saadaan vaan luottamusta, ja he luottaa vain enemmän ja tulee lähestymään. Jollei se lähesty heti ekalla kerralla, niin sit vaan seuraava kerta, ja se, että viettää heidän kanssa sitä vapaa-aikaa. Et sit näyttää sen luottamuksen. Itse kaverikin kertoo, että ei koko ajan niitä palavereita. Et se oli tosi ihanaa, kun he meni lastenkodissa retkelle, ihan pienelle retkelle tai lomalle jonnekin muualle. Ja siinä sai niinku oikeasti viettiä sitä vapaa-aikaa heidän kanssa. Että ei ollut vaan palavereita. Sitten hän sai, niinku, hän oli kanssa semmoinen, hän ei tehnyt yhteistyötä. Mutta sitten, kun he meni retkelle ja vähän lomaili ja vietti yhdessä aikaa, sitten hän luotti enemmän ja teki enemmän sitä yhteistyötä heidän kanssa. Et ja sitten se kaveri vaan sanoi, että se on tosi kiusallista, kun on palavereita, kun on paljon ihmisiä siinä ympärillä. Sitten ei tietenkään, kun kaikki on siinä ympärillä ja monet tahot, sitten he kysyvät, mitä kuuluu. Niin ei siinä oikeasti kerro, mitä kuuluu. Että se, että sä oot kahdestaan sen nuoren kanssa ja vietät sen kanssa aikaa, niin silloin sä saat luottamuksen hänen kanssa. Ja hän pystyy oikeasti kertoa, mitä hänellä kuuluu. Kyllä se on tosi vaikea kertoa vain yhtäkkiä, että mulla kuuluu huonoa, jos siinä on kaikki tahot. Se on vaikeet. Joo. Itse muistella nuoruutta. Ja ajattelen, että silloin oli kovin merkityksellistä se oma kaveriporukka. Ja se oli se, minkä kanssa asioita jaettiin. Ja puhutaan paljon vertaisryhmistä aikuisten kohdalla etenkin. Mutta ajatteletko sä, että olisiko sillä puolella mitään kehittämistä, että voisi enemmän niin kuin nuoret keskenään saattaa yhteen keskustelemaan asioista. Voisiko sitä kehittää, millä yhtäkkiä ajattelet porukoissa? Joo. No siis esim. Se kokemusasiantuntija, niin mä tiedän, että täällä ymmärretään niitä asioita, mutta sitten se nuori, joka ei tee sitä yhteistyötä, niin se luulee, että ei ymmärretä. Mutta jos on joku kokemusasiantuntija, mun ikäinen, niin ja jos hän menee sanomaan, että hei, mulla on ollut ihan sama fiilis, mulla on ollut samanlaista. Ja se on myös niin kokemusasiantuntija kuin töissä, että se voi auttaa sitä työporukkaa, niin siinä tehdään, hän alkaa avautumaan sulle tosi paljon. Et, kyllä mieluummin he tekevät yhteistyöt nuoren kanssa ja kokemusasiantuntijan kanssa.
ja tekee silloin enemmän yhteistyötä, kun sä vaan kerrot omista huolista. Et jos vaan sanoo, että hei, että se on sosiaalityöntekijä, sit tulee ihan erilainen käsitys, vaikkei se niin oo. Mutta jos sä kerrot, että sä oot kokemusasiantuntija ja sä oot nuori, silloin ne on enemmän yhteistyössä. Et se olisi tosi hyvä. Onko muuta kysyttävää? Toiset aplodit. Kiitos. Kiitos Samira, ihana että sä pääsit paikalle. Mä oon ihan varma, että kun työryhmä alkaa, niin sieltä ollaan kyllä se on yhimmässä varmasti hihassa. Mutta vielä ennen lounasta voisin antaa mahdollisuuden, jos joku haluaa Johannalta tai Samiralta vielä jotain kysyä tai kommentoida yleisesti näistä aamupäivän puheenvuoroista, niin nyt olisi siihen tilaisuus. Ei olla itse asiassa niin pitkällä vielä, mutta meillä on tulossa siis sisäinen haku periaatteessa, kun me tiedetään, montako vakanssia missäkin on, niin vapaaehtoiset saa sitten ilmoittautua, mutta ei olla niinku tekemässä mitään niin radikaalia kuin hän, niin se irtisanottaisiin kaikki ja laitettaisiin ne molliin. Ihan omalla porukalla ajateltiin pärjätä. Hyvä. Hei. Mä luulen, että nyt voisi olla hyvä aika lähteä lounalle ja tunnin päästä takaisin. Sitten jatketaan vielä muutamalla kommenttipuheenvuorolla.
Tässä on tämä mikrofoni kädessä. Niin tässä onko se, että tämä ei toimi? Mikä? Onko se semmoinen, että saa kiinni? Mä en itse asiassa kokeilla. Sä voit koittaa, jos se toimii. Ihan kuin tässä olisi katsottu semmoinen. Mutta ei mulla nyt katso, se on sen verran lyhyt, että mä varjaan kyllä. No niin, jatketaan sitten. Seuraavana olisi kommenttipuheenvuoroissa vuorossa Anne-Mari Jaakola. Ole hyvä. Joo, kiitos. No niin. Hyvä yleisö. Mä olen todella Anne-Mari Jaakola ja olen täällä edustamassa nyt sitten Turun yliopistoa ja meidän sosiaalityöntekijöiden koulutusta. Ja nyt tässä omassa lyhyessä puheenvuorossani sitten kerro vähän sitä, että mitä me tuolla koulutuksen puolella tehdään niin, että mahdollistetaan toivottavasti tulevaisuudessakin juuri tätä systeemisen lähestymistavan osaamista sitten lastensuojelutyössä ja muutenkin kaikessa sosiaalityöosaamisessa. No, tähän niin kuin ihan alkuun semmoinen, että noi aamupäivän puheenvuorot oikein hyvin minusta jo niin kuin ajoi niin kuin meitä kaikkia niin kuin ymmärrykseen siitä, että missä mennään ja niin kuin mitä on tapahtumassa. Mutta tässä kohtaa on varmaan just hyvä niin kuin omaksua se, että oikeasti nyt niin kuin joku tämmöinen uudistus niin kuin junaa menee ja kulkee ja oikeasti jotakin on aika isosti tapahtumassa. Eli tavallaan niin kuin ymmärrys siitä, että sote ja sen osana sitten tämä LAPE-uudistus on jotain sellaista, missä me ollaan jo niin kuin mukana. Että tämä palvelujärjestelmä, iso uudistus ja integraatio on niin kuin käynnissä. Et siitä ainakin minulle vaikka niin kuin yliopistotahona ja täytyy osata aikaansa niin kuin seurata ja pyrkiä olemaan niin kuin tiedon aallonharjalla, että missä mennään. Niin semmoista ihan selkeää kuvaa, että mitä oikeasti nyt ollaan luomassa niin kuin tässä soten niin kuin osalta, niin on hyvin vaikea sitä vielä laittaa johonkin vaikka kaavioon tai kuvaan. Mutta tässä nyt yksi sellainen niin kuin lapsiperheiden palveluiden osalta tämmöinen kuva, minkä mä ajattelin, että otan tähän mukaan. Mutta en lähde sitä nyt käymään sen tarkemmin läpi, mutta todella tällaista aika isosta palvelujärjestelmän integraatiosta on kyse, jossa myös lapsiperheiden palvelut on niin kuin voimakkaasti sitten mukana. Ja sitten se, että kun täällä nyt ollaan tänään, niin se ymmärrys siitä, että oikeasti nyt ollaan sellaisessa uudistuksessa, että se edellyttää semmoista niin kuin toimintakulttuurin muutosta. No okei, siellä lastensuojelutyössä, missä teistä varmaan niin kuin suurin osa on, mutta että niin kuin kaikkinensa niin kuin tässä meidän sosiaali- ja terveys- ja varmaan siellä vähän sivistystoimenkin puolen niin kuin palvelujärjestelmässä, niin tämmöinen toimintakulttuurin niin kuin muutos on niin kuin jo meneillään, että se on niin kuin hyvä ymmärtää. No tänään me ollaan täällä kuulemassa siitä, että mitä on tämä systeeminen lastensuojelun toimintamallia, ja sen kehittäminen ja sisäänajaaminen sit sinne käytännön työhön, niin semmoinen minun ehkä niinku ensimmäinen semmoinen niinku viesti teille niin on se, että niinku ajatellaan, että tämmöisessä niinku malliajattelussa on hirveän paljon niinku hyvää. Että nyt me ollaan sellaisessa kohdassa niinku Suomessa ja niinku lastensuojelun osaamisessa, että lastensuojelu oikeasti tarvitsee jonkun tällaisen yhteneväisen mallin, joka sisään ajetaan niin kuin valtakunnallisesti. Eli juuri sitä, että niin kuin lastensuojelu tarvitsee tämmöisen yhteisen tietopohjan, sitä luodaan tässä LAPE-uudistuksessa, yhteisiä tavoitteita, niitä aamupäivän osalta jo minun mielestä oikein hienosti tuli, että mitä todella tavoitellaan. Ja juuri tämmöinen niin kuin monitoimijainen arviointiosaaminen on ihan sitä ydintä, mihin suuntaan ollaan menossa. Sopimuksellisuutta, systemaattisuutta ja juuri tämä, että niin kuin valtakunnallisesti me saadaan yhteneväisiä työkäytäntöjä, yhteneväistä osaamista, tapoja tehdä työtä. Eli meillä on joku malli, joka suuntaa ja ohjaa sitä työtä, jota lastensuojelussa tehdään.
Mutta sitten se, että mä edustan täällä yliopistoa ja sosiaalityöntekijöiden koulutusta, niin minä totta kai niin kuin ajattelen, että ne valmiudet tähän työotteeseen ja siihen osaamiseen, siihen systeemisyyteen, niin paljolti luodaan niin kuin koulutuksessa. Eli juuri se, että mun mielestä teidän pitää saada koulutusta. En siis toivo sitä niin kuin Häknissä, että jokainen joutuisi sen työpaikkansa uudelleen hakemaan ja siinä sitten jotenkin kalkyloidaan teidän osaamista, vaan oikeasti, että teillä on mahdollisuus kouluttautua siihen, mitä tämä nyt niin kuin edellyttää. Ja sitten, että meillä sitten sosiaalityöntekijöiden koulutuksessa on myös vastuu siitä, että tämä osaaminen sitten luodaan ja mahdollistetaan sitten jo siellä koulutuksessa. No, miten sitten tätä systeemistä ja monialaista työtapaa sitten niin kuin voidaan kouluttaa? Miten sitä voidaan opettaa? Mä huomaan, että tässä yleisön joukossa on meillä opiskelleita ja täällä voi olla ehkä joku, joka vielä opiskeleekin. Ja se, mitä mä nyt tässä vähän kerron, niin on monelle tuttua. Eli mä kerron teille vähän siitä, että miten meillä Turussa on jo kuitenkin jo lähes 20 vuoden ajan opetettu tällaista moniammatillista työmallia. Eli meillä on ollut tietty malli, jota me ollaan opetettu jo lähes 20 vuotta Turussa. Ja kyse on tällaisesta simulaatio-opetuksesta. Ja mun mielestä tässä meidän Turun mallissa, joka meillä on kuitenkin aika pysyvänä käytäntönä ollut jo todella näin pitkän ajan, niin siinä on hyvin paljon sellaista, mitä voidaan niin kuin nyt soveltaa ja löytää niin kuin yhtymäkohtia tähän Häknin-malliin ja tähän systeemisen lastensuojelun toimintamalliin, sitten, joka nyt täällä meillä Suomessakin tulee olemaan sitten tulevaisuudessa. Ja se, mikä minusta niin kuin nyt jotenkin upeata tässä tilanteessa, kun olen täällä ja näen, että täällä on meidän opiskelijoitakin ja näin, että niin tavallaan niin kuin nyt ihan oikeasti niin kuin uskallan ja rehellisesti sen niin kuin sanon, että 20 vuotta lähes ollaan opetettu tätä meidän moniammatillista niin kuin klinikkaopetusta ja siinä tietynlaista niin kuin moniammatillista työmallia, niin se, että opiskelijoilta kuitenkin sitten aina ajoittain on tullut sitä palautetta, että ei tämä, mitä me opetetaan, niin ole ollenkaan sitä, mitä siellä kentällä sitten oikeasti voi tehdä. Niin onneksi me nyt kuitenkin sitten aika sillai itsepintaisesti ollaan tästä haluttu pitää kiinni, että kyllä me vaan tätä opetetaan, kun me ollaan kuitenkin jo ajateltu pitkään, että just tämmöistä työtä pitää tehdä. Juuri tällaisia osaamisen tekijöitä täytyy niin kuin meidän mahdollistaa sosiaalityöntekijöiden koulutuksessa. Eli se tarkoittaa nyt meillä Turussa sitä, että meillä on sosiaalityön, psykologian ja logopedia eli puheterapian opiskelijat, jotka todella tekevät niin kuin koulutuksessaan tiimityönä oikean asiakkaan kanssa tämmöistä moniammatillista työtä. Eli mä tähän otin tällaiset, että juuri kokonaisvaltaista työtä, asiakaslähtöistä, lapsilähtöistä, osaamista myös siihen, miten lasten kanssa työskennellään, tämmöinen suhdeperustainen työ, moniammatillisuus, eli juuri tämmöinen niin kuin kohtaavan asiakastyön niin kuin taito on meillä niin kuin ihan ytimessä niin kuin tässä opetuksessa. Ja tähän laitoin tällaisen www-osoitteen, niin täältä voitte vähän käydä sitten, jos kiinnostutte enemmän, niin katsomassa lisää, että mä en tästä kerro sen niin kuin yksityiskohtaisemmin, mutta paljon täällä on meidän opiskelijoita, jotka tietää, mistä on kyse. Ja tässä tulee sitten se mun niin kuin toinen semmoinen niin kuin viesti ja message, eli se, että mitä me siellä niin kuin koulutuksessa ja opetuksessa nähdään, ja mikä mun mielestä niin kuin nyt sitten tässä kohtaa, kun lanseerataan tätä systeemistä mallia, että mitä se niin kuin tavallaan edellyttäisi siltä oikeasti moniammatilliselta niin kuin tekemiseltä, niin on juuri sitä, että aletaan osata muodostaa yhteistä näkemystä, yhteistä tavoitetta näiden ammattialojen välillä ja vähän niiden ylikin. Eli juuri tämä yhteisvastuullisuus, mitä oli tuossa aamun esityksissä jo, tuli minun mielestä oikein hienosti niin kuin esille. Eli tätä yhteisvastuullisuutta ja just tämä alin tässä, eli tämmöistä poikkiammatillista,
Et varmaan semmoista moniammatillista työtä on paljon kentällä, mutta se ehkä näyttäytyy enemmän semmoisena rinnakkaisena, että työskennellään rinnakkain, mutta ei oikeasti sillä tavalla, kun ajatellaan, että mitä juuri semmoinen poikiammatillinen niin kuin moniammatillisuus niin kuin voi olla. Tähän sitten mä laitoin tällaisia niin kuin kohtia Kaarina Isoherrasen väitöskirjasta, joka on tutkinut moniammatillisuutta. Kiinnostava tutkimus, menkää etsikää, se löytyy ihan netistä. Hän nostaa siellä esiin tällaisia muutoshaasteita, mutta mä kääntäisin tätä ehkä sillä, että nämä olisivat sellaisia onnistumisen niin kuin tekijöitä mun mielestä, niin kuin nyt täällä meillä Suomessakin tässä uudistuksen kohdassa. Eli nämä on mun mielestä ihan oleellisia siinä, että jotta tässä onnistutaan, niin tämmöiset tekijät varmasti ovat niitä, joiden niin kuin tulisi onnistua, joiden tulisi myös niin kuin muuttua. Tähän sitten laitoin teille semmoisena pienenä niin kuin täkynä, että no mitä se sitten voisi olla siellä teidän ehkä siellä tiimeissä ja niissä ryhmissä, joissa te olette. Eli tässä on tämmöinen yksi tehtävänanto meiltä sieltä klinikkaopetuksesta, eli kun nämä meidän opiskelija- moniammatilliset tiimit lähtevät työskentelemään, niin he tekevät tällaisen sopimuksellisen yhteistyösopimuksen, eli juuri tätä sopimuksellisuutta, että miten yhteisesti sovitaan, mitä me tässä ryhmässä tulemme tekemään, miten me sen teemme, millaisella niin kuin, vähän niin kuin arvolähtökohdallakin, että juuri kaikki sitoutuvat, mitä se yhteinen vastuu on, mitä keskinäinen riippuvuus tarkoittaa, miten sitä moniammatillisuutta edistetään siinä teidän ryhmässä, miten se voi toteutua. Niin ihan ajattelin, että laitan teille, että jotain sellaista teidän omaa niin kuin ajattelun alkamista siitä, että mitkä asiat ehkä voisi edistää juuri sitä moniammatillisuuden toteutumista. Ja tässä sitten on ihan mun viimeinen niin kuin slaidi, missä on ihan lyhyesti sitä, että no, mitä tällaisella opetuksella sitten saavutetaan. Ja nämä on varmaan paljon sitä, että mitä toivottavasti siellä teidänkin niin kuin työyhteisössä aletaan sitten tavoitella ja toivottavasti saavuttaa, että minkälaista oppimista tulisi tapahtua sitten siellä kentällä teidän omissa tiimeissänne. Niin ne ovat tässä. Ja semmoinen ehkä niin kuin kympin arvoinen juttu nyt noista 4, 10, 7, niin on sitten mun mielestä tämä keskimmäinen. Eli tämä on minun mielestä ihan sitä ydintä, mitä me tehdään niin kuin opiskelijoiden kanssa ja mitä siellä kentälläkin sitten varmasti. Eli juuri tämä niin kuin yhteistyö ja niin kuin ryhmätaitojen niin kuin kehittäminen. Eli juuri se, että miten ryhmänä, tiiminä me opitaan yhteensovittamaan sitä yhteisen tavoitteen niin kuin saavuttamista, ottamaan kaikki se osaaminen käyttöön, jota siinä tiimissä on. Tämä prosessijohtamisen taidot mä halusin tähän jättää, koska sen mä arvioin, että ei ihan kymppiin varmaan nyt tuolla meillä opetuksessa ei päästä, mutta tässä on semmoinen meidän tavoite, että juuri tätä niin kuin johtamistaitoa, tiimin vetämisen taitoa meidän pitäisi vielä varmasti paljon enemmän niin kuin osata huomioida ja kouluttaa meidän koulutuksessa. Ja sitten juuri tämä sopimuksellisuus on minusta tosi tärkeä kohta niin kuin nyt tässä uudistuksen niin kuin edistämisessä. Mutta tässä oli minun osuuteni. Kiitos teille. Kiitos paljon, Anne-Mari. Jos me tehdään silleen, että otetaan Sari tähän seuraavaksi ja sitten Anne-Marille ja Sarille voi yhtä aikaa esittää kysymyksiä. Hei, mä oon Sari Karlsson ja tuun SOS-Lapsikylä-säätiöstä tuolta Kaarinan SOS-Lapsikylästä. Ja olen tullut tänne tuomaan oikeastaan viestiä meidän asiakkaiden kokemustiedosta. SOS-Lapsikyli on 7 toimipistettä Suomessa ja keskustoimisto, ja meillä on vuonna 2016 ollut sijaishuollossa lapsikylissä ja perhehoidossa niin yhteensä noin 211 lasta. Semmoinen konteksti. SOS-Lapsikylässä on vahvistettu lasten osallisuutta ja vaikuttamismahdollisuuksia, ja sen kautta on ollut tarkoitus lisätä lasten hyvinvointia ja aktiivista roolia sijaishuollon aikana. Sain olla mukana tällaisessa työryhmässä, joka aloitti työskentelyn vuonna 2013 ja kartoitti lasten osallisuuden kokemuksia.
tutustuttiin tutkimuksiin, opinnäytteisiin ja sitten tehtiin myöskin kysely sijaishuollon lapsille. Ja näiden kautta nousi esille sellaisia asioita, joita lapset pitävät tärkeinä ja mitä he toivovat meiltä aikuisilta. Siinä kyselyssä selkeästikin näytti tuloksissa siltä, että siellä kotitasolla lähellä sitä perhettä ja niitä lähimmäisiä aikuisia, niin siellä osallisuus toteutui lasten mielestä tosi hyvin. Mutta sitten tämä asiakkaana oleminen ja kaikki ne palaverit ja areenat, jossa lasta pitäisi edustaa niiden hoitavien aikuisten ja myös lasten oma ääni pitäisi tulla kuuluviin, niin se selvästikin oli sellainen asia, mikä ei lasten mielestä ollut oikein oikealla tolalla. Ja oikeastaan lasten mielipiteistä ja ajatuksista me koottiin tällainen valtaistuimella vaikuttamassa kokouskäytännöt opas. Siinä on ihan lasten ehdotuksia ja ajatuksia siitä, että mitä meidän aikuisten tulisi huomata ennen kuin on joku asiakasneuvottelu, miten jutella niistä asioista ja kerätä sitä tietoa, kun lapset on kaikki yksilöitä ja se, että millä tavalla he tietoa tuottaa, niin se on yksilöllistä. Ja sitten mitä itse niiden palavereiden aikana, miten voisi tukea ja auttaa, jos jännittää, jos rupeaa hermostuttamaan ja vaikka ei pysty jatkamaan, niin voidaanko pitää tauko? Miten me voidaan tukea ja sopia siitä etukäteen, että lapsilla on turvallinen olla siellä? Ja sitten monta kertaa, kun palavereissa on paljon aikuisia, vieraitakin kasvoja lapselle, niin myöskin sen yhteisen palaverin jälkeen, että kuka selittää lapselle ihan oikeasti, että mitä tässä nyt päätettiin ja mitä niille asioille nyt tämän jälkeen tapahtuu, että kuunneltiinko mun toiveita vai ei. Siellä nousi oikeastaan 5 pääteemaa, mitä lapset tuotti, mitkä heidän mielestään on tosi tärkeitä. Ja luottamus oli sellainen ehkä suurin. Sen lisäksi kunnioitus, puhuminen ja yhteinen keskustelu, kuunteleminen ja kuuleminen ja kiitoksen sanominen. Se kannustaa lapsia ja vaikka jollain tavalla he sen tietääkin, mutta se tsemppaa ja auttaa heitä. Työryhmä laati suositukset työskentelynsä päätteeksi ja me koottiin se tämmöiseksi osallisuuden lupausjulisteeksi. Tehtiin siitä semmoinen markkinakortti ja sen lisäksi iso juliste, joka sitten meni jokaisen lapsikylä kotiin. Ja siinä osallisuutta kuvataan Sierin porrasmallin mukaisesti ja se siis tarkoittaa SOS Lapsikylän aikuisten roolia suhteessa lasten osallisuuden mahdollistamiseen. Tässä on nopeasti tämä Sierin porrasmalli, missä on 5 tasoa ja sitten niitä asioita tarkastellaan valmiuksien, mahdollisuuksien ja velvoitteiden kautta. Ja tällainen se on ja näitä on kyllä saatavissa esimerkiksi lastensuojelupäivillä on jaossa meidän standilla. Lapset on kääntänyt nämä aikuisen lupaukset sitten. Me työskenneltiin lasten kanssa ja kyseltiin, että mitä he ymmärtävät, että ymmärtääkö he meidän kieltä ja sitä, mitä me kirjoitetaan ja mitä me niillä asioilla tarkoitetaan. Ja tässä julisteessa sitten on se, miten lapset on sen ymmärtäneet, niin he on kääntänyt sen omalle kielelleen. Sitten, että miten nämä asiat saisi oikeasti sitten elämään sinne lasten arkielämään. Tehtiin tämmöinen hanke. Se liittyi minun opintoihini. Vuonna 2015 keväällä jokaisen SOS Lapsikylän toimipisteeseen perustettiin tämmöinen kehittäjänuorten ryhmä. Kutsuttiin lapset sinne ja haastettiin heidät työskentelemään hyvin eri tavoin, heidän omilla tavoin näiden osallisuuslupauksen teemojen kanssa. Käytettiin draamaa, käytettiin yksilötyöskentelyä, pienryhmiä ja sitten isoa ryhmätyöskentelyä. Lapset oli näissä ryhmissä niin 7-20-vuotiaita, mutta pääosa heistä oli 12-18-vuotiaita. Ja sitten ryhmien koot vaihteli, eli 5-16. Maksettiin ihan oikea kokouspalkkio osallistumisesta ja sen lisäksi sai vielä tämmöisen leffalipun ja leffakarkit. Ja joka kerta meillä oli tarjolla hyvä ruokaa. Et esimerkiksi Kaarinassa meillä oli yksi meidän nuori, joka opiskeli kokiksi, niin hän valmisti ruuat joka kerta meidän illan ryhmiin ja sai siitä sitten taas itsellensä hyvää kiitosta ja myöskin palkkaa. Tässä on meidän ryhmästä yksi tämmöinen kuva. Lapset kommentoi sitten näitä asioita.
Mä voisin valita näistä slaideista ihan muutaman esimerkin, jotta tämä mahtuu tähän 10 minuuttiin. Toi henkilökohtaisen ajan lisääminen oli tärkeä, ihan sama mitä Samira toi tuossa, että aina siinä isossa porukassa ei ole helppo kertoa niitä, vaikka sellaisia asioita, mitkä harmittaa ja mitkä on huonosti. Ja myöskin mun mielestä toi oli aika ravisuttavaa, että aikuiset kuulevat herkemmin pahan kuin hyvän ja niihin tilanteisiin puututaan, mutta sitten jos menee hyvin, niin ei sanota mitään. Tuemme lapsia mielipiteiden ilmaisemisessa. Luottamus nousi siellä oikein suureksi ja sitten lapset hyvin viisaasti sanoivat, että lapset tietävät ja osaavat monia keinoja, joilla voi ilmaista ajatuksiaan, mielipiteitään ja tunteitaan, mutta keinot on kuitenkin heidän mielestä hyödyttömiä, mikäli aikuisilla ei ole silmiä, korvia tai sydäntä tunnistaa sitä oikeata hetkeä. Et milloin on hyvä puhua? Ei ole vain rakenteessa oleva palaverin paikka tai muu. Se voi olla ihan saunan lauteilla ajaessa jonnekin harrastukseen tai että pitää olla tuntosarvet ojossa, jotta tietää. Otamme lapsen näkemykset huomioon. Esimerkiksi tällainen kertoo jostakin. Mielipiteeni otetaan puoliksi huomioon. Minulle ei kerrota, jos toiveeni toteutuu tai ei, ellen kysy asiaa erikseen. Eli ei nähdä niin kuin tarpeelliseksi välttämättä niin kuin selittää ja selventää lapsille asioita, vaan heidän pitää sitten niin kuin jaksaa olla aktiivisia. Aina heistä jaksa olla. Lapset toivovat, että asioita käsitellään yhdessä ja suunnitelmia tehdään yhdessä. Edellytyksenä on tarpeeksi yhteistä aikaa. Otamme lapset mukaan päätöksentekoon. Lapset saavuttaa osallisuuden kokemuksen osallistumalla myös pieniin arjen asioihin ja ne yhteiset kohtaamiset esimerkiksi retkillä ja semmoisessa tavallisessa arjen tekemisissä, niin ne on yleensä hedelmällisimpiä niillä keskusteluilla. Ja sitten säännöistä puhutaan yhdessä lasten mielestä ja kun sitä tehdään, niin se lisää sitoutumista. Et ei vaan tule valmiita päätöksiä ja sääntöjä, vaan niistä on saatu jutella yhdessä ja kertoa mielipide. Sitten on tämä ylin taso, jaamme lasten kanssa valtaa ja vastuuta. Lapset toivoo, että heitä kannustetaan oman mielipiteeseen ja luottamusta he myöskin toivoo. Jokainen lapsi tulisi nähdä erityisenä ja vaikuttamisen ja päätöksentekoon tulisi saada osallistua itsellä sopivalla tavalla, iästä riippumatta. Ja ne ei tarvitse olla sellaisia virallisia juttuja, että kaikilla tehdään asiat samalla tavalla, vaan ihan se paikkakin, missä niin kuin asioista keskustellaan, missä palavereita pidellään, niin se voi olla hyvin tärkeä lapselle, että mikä on se paikka, että hän kokee itsensä turvalliseksi. Sitten täällä oli näitä toiveita. Henkilökohtaista aikaa lisää, aikuinen kuuntelee lasta ja että asiat otetaan oikeasti vakavasti. Ja sitten saada lapselle ja aikuiselle molemmille sellainen kokemus, että he on samalla puolella. Ei vastakkain. Tasa-arvoinen kohtelu on tärkeää ja lapset todellakin toivovat, että niistä säännöistä keskustellaan. Se lisää sääntöihin sitoutumista. Yleensä aikuisilta erilaisissa tilanteissa muuallakin kuin sijaishuollossa, ketkä tekevät lasten kanssa työtä, niin rauhallisuus oli tärkeä. Kannustaminen ja siihen, että oma mielipide saadaan oikeasti esille ja kiittäminen ja kannustaminen. Tämä oli jostain meidän työskentelykerrasta. Ja tämän kautta me ollaan huomattu, että lapset on todellakin valmiita kertomaan omia mielipiteitään, kokemuksista ja tekemään yhdessä aikuisten kanssa kehittämistyötä. Ja se tarkoittaa kohtaamista, dialogia ja osallisuutta. Lapset toivovat kehittämisen rakenteita, tilan, ajan ja paikan. Aikuisten asenteilla on iso merkitys tässä lasten osallisuuden kokemuksen aikaansaamisessa ja lisäämisessä sijaishuollon aikana. Eli siinä tulee arvot hyvin vahvasti kysymykseen. Ja asenteiden tasolla työskentelyä on syytä jatkaa ja kutsua aikuisia tutkimaan rohkeasti omia työskentelytapoja ja niiden pohjalla olevia käsityksiä. Ja ajattelen, että tämän päivän teema on tämä yhteistoimijuus ja yhdessä ratkaisuja etsimään, niin loistavia asiantuntijoita on nämä lapset. Kiitos.
hyvä. Kiitos paljon, Sari. Hei, Sarille tai Anne-Marille kysymyksiä, kommentteja? Okei, niitä voi esittää kyllä sitten vielä purun yhteydessäkin, jos jotakin mieleen tulee. Ja mä en tiedä, missä Elina on. Elina, sopiiko, että jos otetaan ne sun diat sitten ennen sitä purkua? Mä ajattelin, että meillä ehkä voitaisiin nyt siirtyä työryhmiin, niin otetaan ne sitten. Joo, eli nyt olisi työryhmien vuoro. Ryhmät 1-4 ovat yläkerrassa ja 5 ja 6 ovat sitten täällä alakerrassa. Kutosryhmä jää tähän ja vitosryhmä saa mennä tuohon ravintolatilaan. Siirrytään nyt työryhmiin. Aa, hei Marika, sä muistat. Ryhmä 5 on oranssi ja se on siellä oven vieressä ravintolassa. Tätä järjestystä muuttanut. Leikkaa se dia ja sitten liitä. Tämä ei ole se kolmas. Eli noi on. Katsotaan sitten sun kolmas dia jossain. Missä? Eli tässä on ryhmä 3, niin toi oli sun. Eiks niin? Toi oli sun, mutta tämä ei ole. Leikataan se pois ja viedään. Se on pakko olla kakkosen. Joo, ja sitten leikataan sulle sieltä kakkosesta sitten. Joo, kyllä. Varmaan. Mikä se näin? No, mun täytyy tämän laittaa tuohon. Mä laitan sen nyt tuohon ja sitten katsotaan, mikä näistä on sun. Ei. Tämä. Tämä. Hyvä. Tämä meni vaan sekaisin. Joo, kyllä. Sitten tuonne ryhmä 3 alle. Ei joo, ja siellä on 2 ylimääräisenä. Siellä on, kato, niitä on kopioitu sinne ja nyt täytyy jostain. Mä oon nyt sitä mieltä, että siellä on nyt niitä erikseen. Eli tässä on ryhmä 2, 1, 2, 3. Ja sitten pitäisi tulla ryhmä 3 seuraavaksi, kun tuossa tulee. Kato, ryhmä 3, 1. Onko sun dia? Onko sun dia? Ja sitten siihen perään tulee sitten. Kyllä. Joo. Se voi sammuttaa ton. Niin, tai se voi tuossa kaukosäätimellä jäädyttää sen. Voitko laittaa sitten tankin, ettei näy nyt tätä työskentelyä? Se on nyt tästä. 1, 2. Ja toi ei ole enää sun, ei vaan. Vaan tähän lisätään nyt se sun 1. Menikö nyt oikein sun diat? 1, 2, 3. Kyllä. No niin, hyvä. Muuta mä en puutu sitä. Joo. Ryhmä numero 4. Joo. Tuli. Good morning.
Täällä on jonkun. Saadaanko me se tohon, eks niin? Ei tarvitse mitään erillistä tilaa olla. Eikö se ole noin hyvä? Hyvä. Kiitos. Mikä on kello? Eikö se niin, että ihminen seisoo esillä, mikä täytyy nyt tulla kello? Mä voisin ottaa noin diat itselleni kanssa. Onko sulla vielä siinä? On. Tässä on lisää vai? Joo. Sitten mä haluan tietää, missä mun tikku on, kun tässä siellä. Hyvä. Luulen, että on tämä tässä. Joo, hyvä. Mutta mä tarviin kans yhden tikun. Mites? Tänne perään. Eikö sinne ykköseksi? Tonne tohon jo väliin tulee. Copy-pastaa täältä tikulta. Sieltä puuttuu sitten vielä kamaa, jos sä haluat kaikki käyttöön. Niin no siis jos emme saada kaikki käyttöön, niin me saamme kaikki käyttöön tässä. Joo. Jos hän haluaa esittää omat koneeltaan, niin... Joo. Sitten me saada kaikki. Okei, ryhmä ja purku. Tää on varmaan tässä oikein kopioitu varmaan. Toi on kiinni. Joo. Noin, onko vielä jotain tavaraa? On. Sen tikun vaikka jättää siihen, vai haluatko sä sen? En mä tarvitse. Mä mietin, että... Pahoittelemme, meillä oli vähän teknisiä ongelmia esitysten siirtämisessä, mutta ruvetaan purkamaan päivän antia. Ensimmäisenä ryhmä 1. No niin, hyvät naiset ja herrat, kärkiryhmä esittäytyy sillä tavalla, että pyydän ryhmän jäsenet nousemaan nyt. Nähdään ylös siinä kärkiryhmän. Ja istukaa, alkaa hyvät. Noin. Toimin puheenjohtajana. Olen Torbjörn Stor ja ruotsinkielisen sosiaalialan osaamiskeskuksen FSKC:n johtaja. Ja erittäin kivan, mielenkiintoisen, hyödyllisen ja innostavan keskustelun purku alkaa sillä tavalla, että pyydän tänne
tänne kaksi vapaaehtoista tänne eteen. Mikko ja Niina, olkaa hyvät. Tulee esittämään ryhmämme tuotoksia. Tänne vaan rohkeasti, joo. No niin, kiitoksia. Joo, moi vaan. Mä oon edelleen Mikko Profiamilta ja tässä on... Ja mä oon tosiaan Niina tuolta Pohjoisesta sosiaalitoimistosta. Hallituksen kärkihankkeen kärkiryhmä, näinkö se meni? Hyvä. Koitetaan tässä lyhyesti käydä läpi nämä oleellisimmat pointit meidän keskustelusta koottuna. Ollaan näihin kahteen kysymykseen käytiin yksi kerrallaan kiinni ja tosiaan niin kuin ehkä pääpointti oli se ajatellen, että miten tämä mallinnus nyt ajatellaan niin kuin kohtaavan niitä kehittämishaasteet kentällä, niin lähtökohta ja aika sellainen jaettu ajatus oli, eikö vaan se, että malli on hyvä ja kiinnostava ja tuntuu kyllä täsmäävän siellä kentällä oleviin tarpeisiin ehkä osittain sekä henkilöstön että asiakkaiden kannalta. Ja sitten nostettiin sitten jotain semmoisia mahdollisia kehittämishaasteita vielä, joissa mietittiin muun muassa sitä, että miten tulee tämä niinku dokumentointipuoli ja muu sitten tässä mallissa toteutettua ja miten sille löytyy se aika, jos 80% työajasta siirretään suoraan asiakastyöhön vai mikä oli se mallin lähtökohta, että mihin se kaikki dokumentointiin vaadittu aika sieltä katoaa tai mistä se aika sitten löydetään. Sitten vahvasti sitä johtamisen merkitystä, miten turvataan niin kuin tällaisten kehittämiskohteiden vieminen sinne arkeen ja tätä puolta pohdittiin. Sitten yksi, mikä askarrutti, oli ehkä se, että tässä on niin kuin vahvasti kyllä selkeä rakenne siihen lastensuojelun sisäiseen tiimijakoon ja tähän työtapaan koottu, mutta miten se rakenteiden luominen sitten sinne monitoimijaiseen yhteistyöhön myös sinne lastensuojelun ulkopuolelle eri yhteistyötahojen suuntaan, niin miten se rakentuu ja kootaan ja muotoillaan. Ja jotenkin semmoisena merkittävänä nähtiin tässä se semmoinen ylipäätään semmoinen niin kuin arvomaailman ehkä muutos tai kehitys tai varmaan on paljon tuttua, mutta jotenkin vahvemmin tulee ne tietyt asiakkaan kunnioittamisen, kohtaamiseen ja tähän puoleen liittyvät arvot, jotka selkeästi tätä mallia tai pohjaa sille mallille luovat. Ja jotenkin tästä olisi, ajateltiin, että tärkeä lähteä liikkeelle. Onko niin on lisättävää? No niin, me sovittiin tänne työjakoon, että mä luen täältä ja sitten Niina täydentää. Hyvä. Kiitos. No niin, hyvä. Saatiin vielä väliä. Mahtavaa. Ja sitten tosiaan kysymykseen 2, jossa mietittiin sitten tätä oikeasti käyttöönottoa ja sen edellytyksiä. Niin ensinnäkin oltiin jotenkin ilahtuneita yhteisesti, että tätä on lähdetty muutamissa kunnissa jo ottaa käyttöön ja päädytty mallin pilotoimiseen. Ja sitten niitä, mitä se sitten edellyttää, että tämä aidosti pystytään sinne kunnan rakenteisiin viemään ja työtapaan tuomaan, niin paljon se johdon tuki oli ehkä yksi sellainen tärkein kärki, mitä siinä mietittiin, että on ensinnäkin lupa ja tuki sille ja toisaalta sellainen myös kannustus, innostus, ohjaaminen siihen, että tämä on sellainen tärkeä juttu, mikä kannattaa nyt ottaa ilolla vastaan ja tuoda sinne organisaation arkeen ja muutoksena ottaa vastaan. Ja sitten pohdittiin tavallaan sitä, että no mitä on tämmöiset riittävät kriteerit siinä, että voidaan puhua, että tämä malli on käytössä ja miten se aidosti toteutuu. Nyt huomaan, että tämä kohta ei ehkä täysin nyt aukea mulle siitä, mitä me keskusteltiin, mutta tämmöistä varmaan puhuttiin. Joo. Hyvä. Ja sitten mietittiin sitä, että se on varmasti näin, että ne ajattelutavan ja organisaatioon liittyvä suuri muutos niin ei missään nimessä tapahdu eikä voikaan tapahtua hetkessä. Ja jotta tämä olisi mahdollista, niin puhuttiin aika paljon tästä kouluttautumisesta, joka tulee sekä tuossa kolmannessa että neljännessä kohdassa, että miten saadaan sitä riittävää osaamista sinne työntekijöille, sinne lastensuojelutyön arkeen, että pitääkö vahvistaa sitä perheterapeuttista osaamista, systeemistä osaamista, asiakkaiden kohtaamiseen liittyvää osaamista, lasten kanssa työskentelyyn liittyvää osaamista. Ja että se on varmastikin pitkä prosessi, että tämä saadaan sitä puolta vahvistettua siellä työntekijöiden mielissä ja arjen työssä. Ja sekä nyt sitten nykyisin kentällä työskentelevien osalta, että sitten mietittiin sitä, mitä se tarkoittaa esimerkiksi tutkinto-opintovaiheessa, mihin tuossa Anne-Mari puheenvuorossa viittasikin, että on siellä jo sitten ainakin Turun yliopistolla moniammatillisen klinikan muodossa vähintäänkin tuotu tätä ajatustapaa jo siinä kohtaa opiskelijoille.
Ja kouluttamiseen liittyen vielä sitä ajateltiin, että ehkä se, mikä tietyllä tavalla haluttiin nostaa oleelliseksi, olisi se, että johdolle nyt äkkiä nopeasti hyvin tämän mallin kouluttaminen ja sisäistäminen, että mistä on kysymys ja miksi tähän kannattaa nyt tarttua ja mitä se heiltä myöskin edellyttää. Sitten pohdittiin sitä, että onko tämmöinen niinku muutos mahdollista ilman vähintäänkin tilapäisiä muutokseen liittyviä lisää investointeja, resurssointia työntekijöiden osalta, miten saadaan asiakasmäärät täsmäämään tähän työskentelymalliin ja miten luodaan näitä valmiuksia siihen, että jos lähdetään tiputtaa osittain sinne kevyempään vaiheeseen asiakkaita, kuten vaikka tuossa Salon ajatuksessa ja sitten lastensuojelu jättämään vähemmän, joiden kanssa sitten systeemisen mallin mukaan työskennellään, niin vaatiiko se kuitenkin tilapäisesti enemmän satsausta sinne sitten varhaiseen vaiheeseen, että saadaan se oikeasti kantamaan tai sitten sinne lastensuojelun lisäresurssia, jotta se taittuu tavallaan tämä tavoiteltu muutos. Jotakuinkin näin. No niin. No niin. Kiitos ryhmän yksi puolesta. Kiitoksia paljon tästä vapaaehtoisesta esittelystä. Leffaliput tulevat postissa, niin kuin luvattiin. Noin. Joo. Niin kuin nopeimmat ovat huomanneet, niin kärkiryhmän mielestä niin tämä ajattelutapa, malli, toimintamalli voisi olla jo aika hyvin tuotannossa ja toivottavasti valmisteleville tahoille ja LAPE-ohjelmalle tästä riittää pientä purtavaa sitten jatkotyöskentelyyn. Mutta kiitoksia Minna myöskin kirjaamisista tähän näin. Kiitoksia paljon. Unohdin tuossa alkuun infota teitä siitä, että miten tämä työskentely oikein tapahtui. Eli meillä oli kaksi erilaista työskentelytapaa. Meillä oli semmoiset THL:n valmiit kysymykset, jotka käydään näissä kaikissa, kun THL on tehnyt 5 tämmöistä lastensuojelumallinnusta ja niistä on yhteiskehittämispäivät. Niin ne on tavallaan samat kysymykset sit kaikissa päivissä. Eli 3 ensimmäisessä ryhmässä meillä oli valmiit kysymykset, ja sitten 3 ryhmissä 4, 5 ja 6 oli sitten tämmöinen open space-työskentelytapa, josta varmaan sitten ryhmät hiukan ehkä kertoo lisää. Mutta hei, oliko tähän ykkösryhmän esitykseen jotakin kommentteja? Sitten voidaan. Hyvin tyhjentävä. Sitten oli ryhmä 2. Me luvattiin Riikan kanssa, että oletko jo karannut paikalta. Hei, pitäisikö ryhmä 2 meidänkin porukat nousta ylös, että tiedetään, ketä oli meillä mukana. Yes. Otetaan tuo sama konsepti. Ei. Joo, mä lupasin, että mä voin aloittaa. Eli meillä oli tämä ihan sama kysymys, että miten hyvin systeemisen lastensuojelun mallinnuksessa on tunnistettu teemaan liittyvät keskeiset kehittämishaasteet. Meillä meni jonkun aikaa, kun me pureskeltiin sitä, että mitä tämä oikeasti tarkoitti, mutta kyllä me sitten päästiin siitä kärrylle. Ja tämä näyttää nyt hyvin hämmentävältä, kun on pelkästään näitä hyviä pointteja, mutta ehkä meillä tulee niitä kehittämisehdotuksia jatkossa. Eli ajateltiin, että jos asiakasmäärät ihan oikeasti pienenee, jos ne asiakasmäärät on sellaisia, että tätä työtapaa pystyy toteuttamaan, niin tosi hyvä. Malli voi olla toimiva. Ja hyvä oli se, että työntekijät ei ole enää niin yksin, että me saadaan toimivat tiimirakenteet. Hyvä oli se, että intensiivisellä työllä on mahdollista havaita isot ongelmat ajoissa. Esimerkiksi tehdä sijoitus vähän aikaisemmin jo, jos on tarvetta. Ja hyvä oli myös se, että tässä on oikeasti mahdollisuus sosiaalityön profiilin nostoon. Sekä se, että sitten ihan oikeasti asiakas saa tietää, mitä hänestä puhutaan niissä tiimipalavereissa, koska tähän kuuluu se, että tämä koordinaattori kirjaa sen, mitä se tiimi käy läpi, niin pidettiin hyvänä sitä, että työskentely muuttuu entistä avoimemmaksi. Niin, ja sitten tuohon profiilin nostoon, niin ajateltiin myös ihan sosiaalityön palkkausta, eli se on tämä ikuisuuskysymys, mitä usein mietimme, että me ollaan aika alipalkattua väkeä, niin tässä olisi niin kuin mahdollisuus sitten lähteä sitäkin asiaa ehkä voimakkaammin ajamaan eteenpäin. Joo, ja sitten me pohdittiin näitä asioita tässä pilotoinnissa, eli
tällaisia kysymyksiä, että koska lakihan ei muutu. Onko tämä nyt se kolmas? Tämä piti tulla kolmanneksi tämä. Ja. Eli miten, joo, eli sitten toinen kysymys on, että miten toimintamallisuositukset voidaan ottaa tai ollaan ottamassa paikallisesti käyttöön ja mitä se tulisi edellyttää. Ja yksimielisesti oltiin sitä mieltä, että johdon tuki on tosi tärkeää. Eli koko organisaation on oltava mukana tässä muutoksessa sekä asiasisältöjen johtamisessa. Sitten ylätason sote-johdon oltava kanssa osallisena näissä THL-linjauksissa. Eli ajatus oli varmaan se, että talon johto, mutta sitten ylipäätänsä enemmän johto voisi osallistua tällaisiin palavereihin, mitä pidetään, että sitä nyt ei välttämättä ihan hirveästi meidän talossa ollut. Eli no se tulee tässä seuraavaksi, johdon jalkautuminen henkilöstön palavereihin, ja silloin tullaan niin kuin kuulluksi ja sitten tullaan kanssa tutuksi. Johdon tukea tarvitaan, jotta työntekijät saa lisäkoulutusta, ja tästä me sitten keskusteltiin aika paljonkin tästä mahdollisuudesta kouluttautua. Ja se täytyy sitten huomioida koulutussuunnitelmissa. Ja sitten, ja tämä seuraava liittyy myös siihen, että henkilöstöllä on oltava valmiudet kohtaavaan työotteeseen. Eli tämmöinen lisäkoulutus voisi olla ihan tarpeen. Täytyy sallia myös se, että ei kaikki halua tai ole kykeneviä tähän työotteeseen. Eli toki me ollaan kaikki, niin kuin tehdään omalla persoonalla hommia, niin tavallaan puhuu niin kuin avoimesti siitä, että milloin ollaan niin kuin, mikä asia on niin kuin mun vahvuus ja mikä ehkä sit joku toinen tekee vähän paremmin. Eli niin kuin avoimempaa keskustelua siitä. Että ja sitten puhuttiin siitä, että kun meidän talossa tulee aika iso organisaatiomuutos tämän systeemisen otteen kanssa niin kuin samanaikaisesti, niin mietittiin sitten sitä, että miten porukat, työntekijät jakaantuu näihin eri paikkoihin. Lähinnä nyt sitten nämä lapsiperhepalvelut kontra toi lastensuojelupuoli, niin mietittiin sitä, että sisäinen haku voisi olla yksi semmoinen mahdollinen ratkaisu. Ja sitten näihin tiimeihin, että miten sitten kukin miettii sitä omaa roolia, että missä voisi olla hyvä ja mikä toimisi omalla kohdallaan. Resurssointi kuntoon, eli riittävän pienet asiakasmäärät, ja sillä varmasti niin kuin se on se johtotähti tässä varmasti koko uudistuksessa, että lastensuojeluun saataisiin vähän vähemmän sitä. Ja sitten olisi yhteistyökumppaneiden sitoutuminen tähän työskentelyyn, asiakkaiden, ja sitten totta kai me lähdettiin miettimään myös sitä, että tämä Hackneyn malli, että miten se niin kuin istuu sit Suomen kaltaiseen maahan ja näihin olosuhteisiin. Että Hackneyn mallissa on lähdetty siitä paikallisuudesta ja niistä tarpeista, niin mitä sitten on esimerkiksi Turussa nämä tarpeet. Sitten me tehtiin kolmasti ja pohdituttavia asioita mallin pilotoinnissa. Mietittiin sitä, että edelleen kuitenkin tästä tiimimallista huolimatta, niin laki sanelee sen, että vastuussa on se lapsen asioista vastaava työntekijä, sosiaalityöntekijä. Niin mietittiin, että miten se sopii sitten tähän tiimimalliin. Sitten mietittiin koordinaattorin roolia. Mikä hänen ammatti on, millä koulutuksella hän tekee ja mikä se hänen tehtävän kuvansa oikeastaan on. Että se, että tekeekö sitä toimistosihteeri tai sosiaaliohjaaja hyvin eri asioita. Sitten mietittiin samaa kuin edeltävä ryhmä, miten se dokumentoinnin käänne tehdään, miten sen 80% kirjaamista saa käännettyä, 80% kohtaamista, että miten se tapahtuu, mistä sille saadaan aikaa. Tähän voisi kommentoida, että ei mitenkään, koska se oli henkilökohtainen mielipide, koska siis dokumentti, eihän niin kuin laki mihinkään muutu. Ja se, että tässä on, meillä tuli aika paljon tällaisia mun mielestä hyviä kysymyksiä, että
että tämmöinen painopisteen muutos toimistoista esimerkiksi kotiin päin, niin se on jo valtava iso muutos. Ja se, että me puhutaan tästä niin kuin tiimivastuusta ja tiimin niin kuin se vastuun jakamisesta, niin edelleen laissa lasten asioista vastaava sosiaalityöntekijä on se, joka vastaa. Eli nämä on tällaisia isoja kysymyksiä. Sitten pohdittiin ostopalvelujen ja muiden toimijoiden, esimerkiksi päihdetekijöiden, roolia tässä systeemisessä mallissa, että mikä se tulee olemaan. Ja mikä on sosiaaliohjaajan rooli tässä mallissa, mitkä ne mahdollisuudet siinä on, ja miten mallin pilotointi onnistuu tilanteessa, jossa koko organisaatio muuttuu. Niin kuin nähtiin Salon kaupungin kohdalta, että organisaatiomuutos on varmasti tarpeen, ja niin kuin Turussa on menossa samanaikaisesti sekä siirtyminen systeemiseen malliin että organisaatiomuutos, niin mietittiin, että minkälaisia haasteita se mahdollisesti asettaa. Kiitos. Haluaako joku kommentoida ryhmä kakkosen esitykseen? Okei. Sitten voidaan mennä ryhmään 3. Ehkä se näkyy. Ei. Näin. No niin, ryhmässä 3, niin meillä oli myös 3 kysymystä, joita sitten pureskeltiin porukalla. Ryhmä 3. Näyttäytykää tekin, nouskaa hetkeksi ylös. Kiitoksia. Ensimmäinen kysymys, mitä pohdimme, oli, että mikä systeemisen lastensuojelun mallinnuksen sisällössä on mielestäsi hyödyllistä ja hyödyllisintä? Sieltä on muutama nosto noilla poudatuilla kirjaimilla, mutta tällaisia asioita löysimme. Asiakkaan kanssa kasvokkain kohtaaminen. Moniammatillisuus rikastaa perheen tai asiakkaan kokonaiskuvan hahmottamista. Perhe on itse osallisena, jolloin se suora vaikutus varmastikin tehostuu. Työaikaa vapautuu tämän mallin käytössä kenttätyöhön, eli juuri päästään sinne ihan face-to-face-tilanteisiin. Varmasti tämä tukee työssä jaksamista, kun siinä tehdään hommia tiimissä. Ja ikään kuin hyödyllisintä tässä on myös se, että se systeemisyys sitten kulkisi läpi koko sen paketin, ihan alkaen sieltä ylimmästä kerroksesta lähtien. Sitten perhetyön osaamista. Nähtiin, että saadaan tähän tiimiin lisää. Siellä on mukana toimijoina psykologia, perheterapeuttia ja muutenkin tätä perheosaamista. Ja juuri se, että fokus on siinä kokonaisuudessa, eli ei niissä ongelmissa. No niin, ja sitten mietittiin vielä 2 kysymystä, ja hyvin paljon samoja asioita on tullut jo tässä esille, eli samankaltaisia keskusteluja ollaan varmaan eri ryhmissä käyty. Eli me puhuttiin siitä, että puuttuuko tästä mallinnuksesta tai toimintamallin kuvauksesta jotain tärkeitä näkökulmia, mitä pitäisi vielä miettiä enemmän ja kehittää. Puhuttiin siitä luottamuksellisuuden rakentamisesta. Siihen tarvitaan aikaa ja kohtaamisia myös 2 kesken. Tätä pitää huomioida mallinnuksessa ja prosessien suunnittelussa asiakasmäärissä, eli tämä asiakasmääräasia. Sitten puhuttiin siitä ristiriidasta tai haasteesta, että on moniammatilliset tiimit, joissa perheen tulisi olla mukana. Ja sitten toisaalta perheet voi kokea tämmöisen ison ryhmän haastavaksi foorumiksi jakaa perheen asioita. Eli minkä verran työskennellä tiimin kesken ja minkä verran ottaa asiakkaita mukaan siihen tiimin työskentelyyn. Puhuttiin siitä, että mallinnuksen jalkauttamiseen tarvitaan tukiresursseja, eli myös työnohjausta ja osaamisen vahvistamista. Semmoinen asia, mitä vielä pitäisi miettiä, tuossa yhdellä aikaisemmalla ryhmällä oli tämä sosiaaliohjaajien rooli. Meillä nousi tämä perhetyöntekijöiden rooli esille, että mikä heidän rooli tässä toimintamallissa on. Puhuttiin myös varhaisen tuen
vahvistamisen tarpeesta ja siitä, että miten lastensuojelu voisi tarjota sitä omaa osaamista myös sinne matalan kynnyksen palveluihin, jotta perheet tulee varhaisemmin autetuksi. Ja sitten puhuttiin siitä, että tämä malli vaatii tämmöisen monitoimijaisen arvioinnin, joka johtaa oikeaan asiakasohjaukseen, jotta asiakkaat ohjautuu oikeisiin palveluihin. Sitten keskusteltiin vielä siitä, että mitä tässä mallissa olisi huomioitavaa eri asiakasryhmien näkökulmasta. Tässä tuli useita asioita. Nyt mä mietin, että mitä me tarkoitettiin tällä suunnitelmallisuus, miten työskentely kohdennetaan. Nyt en muista, mitä me... Erilaisia ryhmiä. Juuri näin, joo. Eli työskentely pitää suunnitella eri asiakasryhmien tarpeista lähtien. Sosiaalityöntekijän ja asiakkaan kohtaaminen on mahdollistettava myös tiimin lisäksi kasvokkain, muun muassa työparityöskentelyn avulla. Sitten puhuttiin siitä, että johtavalla sosiaalityöntekijällä tai tällä konsultoivalla sosiaalityöntekijöillä saattaa olla useampia tiimejä, jolloin haasteena on se, että miten hän pystyy pitämään kaikki nämä asiakkaat mielessä, nämä perheet ja tuntea heitä. Puhuttiin jonkin verran siitä, että olisi tärkeää, että perheen asioita käydään systemaattisesti läpi, mutta miten tämä on mahdollista resurssien puitteissa. Paljon puhuttiin myös moniammatillisuudesta omassa organisaatiossa ja sitten toisaalta on rinnalle kehitettävä yli organisaatiorajojen ylittyvää moniammatillista työskentelyä. Sitten puhuttiin jonkin verran tästä tulkkiasiasta, joka tuli esille tässä aamupäivän puheenvuorossa, että minkälaisia ratkaisuja siihen voisi löytyä ja miten vaikeaa se aito kohtaaminen todellakin on tulkin välityksellä. Ja sitten keskustelussa nousi myös esille se, että kohtaamiselle voidaan myös löytää uusia foorumeja, jotka myös tuli tässä aamupäivän kokemusasiantuntijan puheenvuorossa esille ja vertaistuen mahdollisuuksia selvittää. Haluaako ryhmä täydentää vielä? Kiitoksia teille. No niin, sitten meillä oli nelosryhmä. Olkaa hyvä, ylös. Vielä on paikalla. Kiitos. Ihan kohta vapaaehtoinen Johanna, juuri määrätty tehtävään, niin tulee esittele meidän tuotokset. Yhtään vapaaehtoisesti Outi oli meillä kirjaamassa, kiitos. Mä kerron jo ihan lyhyesti näistä työryhmätyöskentelystä, eli nelosen ja vitosen ja kutosen. Työskentely oli samaan tapaan, että aluksi me keskusteltiin 2-3 henkilön vieruskaverin kanssa siitä, että mitä tämä aamupäivä herätti meissä ja mistä asioista, mitä teemoja olisi hyvä syventää. Ja näistä teemoista valittiin sitten neljä, joita käytiin sitten pienissä neljässä työryhmässä läpi. Ja niistä on nyt tässä se meidän kooste. Meidän keskustelu ja meidän työryhmässä kyllä oli varsin innostunutta, että siellä laitettiin kyllä jo kaikki uusiksi, mutta palataan niihin sitten myöhemmin. Ole hyvä. Kiitoksia Marika. Joo, meillä oli monta vapaaehtoista ja mä nyt sitten päädyin tänne lavalle, kiitos kaikille. Ryhmä 4, tosiaan. Me pohdittiin sitä, että systeemisen mallin mukaan tuomat niin kuin muutokset, ne vaatii aikaa ja kuinka paljon sitä aikaa sitten on ja mikä on oikeasti realistinen sen käyttäjänoton aikataulu, että voiko se oikeasti alkaa 1.1.2017, että miten se malli lähtee siitä niin kuin menemään. Et paljon siitä oli niin kuin keskustelua ja emme saaneet siihen vastausta, mutta toivomme, että jostain vastaus tulee. Ja suunnittelutyöryhmien hyödyntäminen suunnittelu- ja kehittämistyössä niin kuin mallin käyttöönotossa. Mikäs meillä oli? Tässä oli se, että mihin tämä liittyy nyt sitten paremmin?
Aivan niin, just. Munhan olisi pitänyt tietää se. Niin Turussa on ne työryhmät, paljon eri työryhmiä, jotka suunnittelee tätä käyttöönottoa, mikä siis pohdittiin, että on silleen hyvä asia, että meillä on ne ryhmät, jotka lähtee niin kuin sieltä meistä työntekijöistä eikä johdosta alaspäin. Eli me saadaan niin kuin itse kehittää sitä meidän työtä, mikä käytännössä, mitä me myös käytännössä tehdään. Mutta se, että siihen pitää miettiä, että miten tota, niin sen saa hyödynnettyä sen meidän taidon ja tiedon niissä ryhmissä ja sen tämän työn tai tämän mallin niin kuin kehittämistyössä ja suunnittelussa. Ja myös isona kysymyksenä oli, että millä tavalla asiakkaita valmistellaan tähän muutokseen. Se tulee näkymään varmasti meidän työssä myös silloin, ja tota, niin, että miten he tähän muutokseen niin kuin tulee mukaan ja millä tavalla se tulee näyttäytyy siinä. Sosiaalitoimen ulkopuolisten yhteistyötahojen mukaanotto jo suunnitteluvaiheessa pohdittiin paljon peruspalveluiden kautta ja muuta, että miten me saadaan hyödynnettyä muita yhteistyötahoja, koska heillä on tietoa, taitoa ihan päivähoidosta lähtien, neuvoloista ja muualta ja just sitä lapsesta sitä tietoa, että miten saadaan sitä hyödynnettyä ja se mukaanotto. Et jonkin verranhan sitä nyt yritetään tässäkin työssä hyödyntää, mutta joskus se on haasteellista se yhteistyö eri tahojen kanssa. Ja sitten systeemisen mallin roolien mielekäs jakautuminen työtiimin kesken, se pohditutti paljon. Et teilläkin oli tämä nyt sitä perhetyöntekijän roolista ja sosiaaliohjaajan roolista. Meillä nousi sosiaaliohjaajan rooli erityisesti esiin ja mikä ero on sosiaalityöntekijä, tai mitä sosiaalityöntekijä tekee ja mitä sosiaaliohjaaja tekee. Että pitäisi olla niinku selkeät ne roolit ja mitä ne sitten niinku olisi. Että se pitäisi olla selkeä, jos tämmöiseen työskentelymalliin lähtee. Ja sitten, miten vastuu jakautuu ja miten se vaikuttaa työntekijöiden asemaan työtiimin osana. No sitä oli aikaisemmissakin ryhmissä pohdittu, että se lakihan ei siitä mihinkään muutu ja vastuu sosiaalityöntekijällä on niissä asioissa, mutta että miten oikeasti se työ menee. Tämä liittyy vähän niinku tuohon edelliseenkin noihin rooleihin ja vastuun jakamiseen. Sitten peruspalveluiden linkittyminen systeemiseen malliin, se oli se, mitä mä jo äsken aukasin, neuvolat ynnä muut. Ja sitten hallintorajat ylittävää yhteistyötä, että miten se saadaan toimiin ja paremmaksi. Lapsen osallisuuden mahdollistaminen tässä muutoksessa ja se, että se lapsi oikeasti nähdään ja häntä kuullaan tässä mallissa on tärkeä asia, ja sitten perheen saattaminen niin kuin dialogisuuteen. Me ajateltiin, että kun perheen keskenään saattaa dialogisuuteen, niin se helpottaisi työntekijällä tavallaan sitä, että näkisi niitä perheessä olevia rooleja myös, ja miten se lapsen ääni siellä perheessäkin tulee niin kuin kuuluvia ja näkyviä, ja sit sitä kautta antaa tarvittavaa tukea ja miettiä, mitä tukea siihen sitten tarvii. Ja just työntekijänä se, että varmistaisi sen, että lapsen ääni oikeasti tulee kuuluville, eikä se ole se vanhempien ääni sekä asiakassuunnitelmissa että tapaamisissa. Tämmöisiä nyt lähtökohtaisesti oli nämä meidän pohdinnat. Saikohan kukaan yhtään kiinni? Onko meidän ryhmäläisillä mitään lisättävää, sanottavaa? Kiitoksia. Joo, päivää. Minä olen Sami Luoto, varhaiskasvatuksen agentti, lupa ottaa hankkeesta. Meidän vapaaehtoinen saatiin mukaan polvillaan rukoillen ja vähän ryömien. Mahtaakohan hän olla vielä talossa? Mahtavaa. Meillä oli niin kertakaikkisen työteliäs, aktiivinen ja fokusoitunut ryhmä, että mä päästän meidän vapaaehtoisen sillä helpolla, että mä kerron lyhyesti vähän ensin rakenteesta ja sä saat sen rumpujen pärinän säästyksellä julkaista tämän meidän tuotoksen. Me nimittäin työskenneltiin varsin orjallisesti open space-menetelmällä sillä lailla, että oli alkuun niin kuin Marika kuvasi, mutta meillä valikoitu siellä ne neljä aihetta ensin, mistä lähdettiin keskustelemaan, ja siellä oli alkuna tämmöinen hyvin strukturoitu otsikko kuin konkretia. Sitten yhtenä otsikkoalueena oli aikataulutus. Sitten siellä oli tiimimallin toteutus työskentelykäytännössä. Ja sitten oli vielä näistä, kuka tekee, mitä tekee, eli työntekijöiden roolit, perheterapia, perhetyö. Ja nyt kun kuuntelin näitä esityksiä,
Okei. Okay. Kuuntelin näitä esityksiä, niin mitä mieltä olet, eks ollut juuri samoja teemoja, samoja konkreettisia asioita ihan sieltä jopa palkkakehityksestä lähtien, mutta että nämä, niin kuin nämä tähän liittyvät ydinkysymykset, niin ne on noussut ja se on musta kauhean kiehtovaa, koska etukäteen mä mietin open spacea menetelmänä, että jos tulee samat vastaukset tai samat teemat, niin sehän kertoo aika paljon. Ja näkökulmat sitten rikastuttaa toinen toisiaan. Näistä neljästä sitten sieltä kuljettiin, kun ryhmät neljä ryhmää pohti, niin me toimittiin niin, että sieltä suppilon mukaan valikoitiin vähän alussa pelättyä väkivaltaa käyttäen, mutta sitä ei tarvittu, se vältettiin, niin oikeastaan se tärkeä juttu, ja sitten me otettiin yksi jokerijuttu, mutta me ollaan myös kirjattu nämä ylös, nämä keskustelut, nämä teemat ja muut, eli tarvittaessa ne varmaan voidaan jakaa. Mitäs meidän ryhmä sanoo, nouskas ylös ensinnäkin, ketäs kuuluu vitoseen. Meitä oli vielä isompi joukko, muun muassa salolaiset innostui tästä systeemisestä mallista niin paljon, että niiden oli pakko lähteä heti tekemään tätä Saloa. Ja nyt mä annan sitten rumpujen soida ja katsotaan, mikä oli se juttu, mikä oli tärkeä ja mikä oli meidän jokeri. Tämä on vähän jännää, koska Sami, mä pelkäsin, että Sami kertoi jo kaiken, mä seison tässä vieressä odottamassa. Hei, sulla helmi. Tarararattara, katsotaan missä se on. Se on myös jännä nähdä, että mitä sinne on loppujen lopuksi päätynyt. Missä meidän on vitonen? Tuolla. No niin, katsokaa, rummut pärisi. Mä yritän saada jotain selvää siitä, että mitä. Joo, eli me tosiaan keskusteltiin aika paljon, lähdettiin siitä konkreettiasta. Kaikki, muistaakseni Sami esitti sen kysymyksen sillä tavalla, että mistä te haluaisitte vielä keskustella? Mitä mietitytti, mistä haluaisitte vielä keskustella? Näin, hyvä. Ja siinä tuli kaikissa pienissä ryhmissä nousi aika konkreettisia. Konkreettisin lappu oli konkreettinen, mutta muita versioita tästä samasta teemasta. Ja tosiaan sitten kun sitä lähdettiin keskustelemaan, niin me huomattiin, että myös seuraavassa vaiheessa aika lailla samoja juttuja. Ja ehkä semmoinen kokoava konkretian lisäksi oli se, että mitkä on ne systeemisen mallin reunaehdot. Miten pitkälle voidaan joustaa, että puhutaan vielä siitä systeemisestä mallista, mitkä on nämä, onko tämä nyt se tosi hieno lause, täytyykö minun lukea se nyt näin. Mikä on systeemisen mallin ydin ja määrittävät tekijät? Eli kuinka paljon sitä mallia voi venyttää, että se vielä on systeeminen malli? Tähän liittyy monia sellaisia siinä meidän keskustelussa tulleita, kun mietittiin nimenomaan sitä niin kuin sosiaalitoimen ulkopuolisten moniammatillisten yhteistyösuhteiden ylläpitämistä, nykyisiä hyviä käytäntöjä muiden toimialojen kanssa, sitä, että miten pitkälle sitä mallia voidaan venyttää, että me puhutaan vielä systeemisestä mallista. Ja puhuttiin siitä, että halutaan säilyttää kuitenkin niitä toimivia yhteistyömuotoja, joten niitä haluttaisiin niin kuin mukaan siihen systeemiseen malliin. Ja tästä meidän jokeri, joka itse asiassa tuli jo aiemmassa esityksessä, eli se, että kuinka monta lasta, perhettä, mutta myös työkaveria, tiimikaveria ja muuta, voi yksi ihminen pitää mielessä ja aktiivisesti hallita. Joo. Siihen kun löytyy vastaus. Joo, ja tähän liittyy vielä sitten roolien ylityksiä, eli tulevaisuuden työ ei välttämättä tarkoita ollenkaan sitä, että toimitaan yhdessä tiimissä, vaan niitä tiimejä saattaa olla useita. Se semmoinen liikkuvuus just sen hallintaan, siinä on opettelua. Mutta siinä tulee mukaan se johdon tuki, mallinnukset, resurssoinnit, kaikki tämmöiset. Sä saat muuten älyttömän hyvin tuosta käsialasta selvää. Kerrankin. Joo. Ja miltä tämä työskentely tuntui Open Space? Tämä oli nyt, kun verrataan, että olisi ollut valmiit kysymykset. Hirveän vaikea sanoa, kun ei ollut valmiita kysymyksiä. Tai olihan meillä siis kysymys. Te tuotitte ne kysymykset itse. Niin, ja se oli jännä nähdä, että millä tavalla me kuitenkin päädyttiin aika lailla samoihin asioihin, mitkä sitten kiinnosti ihmisiä. Ryhmä työskenteli tosi aktiivisesti ja niin kuin sanoin, fokusoituneesti. Eli kiitos siitä. Ja tämä oli Meija. Hyvä.
No niin, ja sitten alussa oli kärki ja nyt on loppuhuipennus. Eli nyt on kuudes ryhmä sitten. Mä olin tosiaan Outi Abrahamsson, sieltä lupaa ottaa hankkeesta hankeagentti. Ja mulla oli apunani Aija Lähdesmäki, joka on meidän sähköisten palveluiden agentti. Ja huikea kutosryhmä, eli meillä oli varsin iso ryhmä ja mä yritin sitä kovasti pitää jotenkin aisoissa ja jouduin pikkusen käyttämään väkivaltaa, kun pistin heidät ryhmiin, koska keskustelu oli aika vilkasta tai tosi vilkasta, mutta aika helposti me saatiin sieltä neljä tämmöistä ydinnäkökulmaa ja sitten näitä jokereita. Ja nyt mä pyytäisin ne neljä henkilöä tänne, jotka toimivat niiden ryhmien vetäjinä tai sihteereinä ääninä. Joo, ole hyvä. Joo, eli mä oon tuosta ykkösryhmästä ja meidän tehtävän oli pohtia asioita liittyen asiakkaan kohtaamiseen ja osallisuuteen. Ja tuohon osallisuuteen liittyen, niin semmoinen meitä niin kuin askarruttamaan jäänyt asia oli se, että millä tavalla asiakkaan osallisuus tässä mallissa toteutuu. Tai se jäi ehkä vähän epäselväksi tai jotenkin hataraksi meiltä tämän päivän päätteeksi. Että millä tavalla asiakas osallistuu oman prosessinsa suunnitteluun, dokumentointiin ja arviointiin. Että niitä kohtaamisia on kyllä paljon ja sitä suoraa työntekoa on paljon. Mutta erityisesti se, kun katseltiin sitä tiimikaavioa, että ketä tiimiin kuuluu ja mitkä on eri ammattilaisten tehtävät, niin se, mikä meidän ryhmä askarrutti, oli se, että miksei asiakas ollut siinä kaaviossa mukana. Eli ehkä se kysymys, mikä meille jäi, että onko asiakas tässä mallissa kuitenkin enemmän työn kohde kuin sen tiimin jäsen, mikä me ajateltiin semmoiseksi tärkeäksi asiaksi. Ja sitten toi meidän jokeri liittyy sitten ehkä enemmän siihen kohtaamiseen. Ja kun tässä mallissa nimenomaan oli sitä suoraa kohtaamista hyvin paljon, niin mietittiin, että mikä siinä on sitten merkityksellistä, että sitä kohtaamista on niin runsaasti, niin oleellista on tietenkin se, että mitä siinä tapahtuu siinä kohtaamisessa. Ja tämä luontavan vuorovaikutuksen rakentuminen oli sitten se, mistä me päädyttiin keskustelemaan, ja että mistä sellainen syntyy. Eli miten työntekijä toimii niin, että asiakas voi kokea, että hän on tullut kuulluksi ja kohdatuksi, ja sen täytyy silloin olla hyvin yksilöllistä sen kohtaamisen, että jokaisen kanssa ei toimi samat asiat, ja jokainen työntekijä on myös erilainen, eli mikä on kellekin työntekijälle sitten se ominainen tapa kohdata ja olla tekemisissä asiakkaan kanssa. Ja semmoinen herkkyys ja luovuus tehdä eri ihmisten kanssa eri asioita, ja olla herkkänä sille, että mikä sopii kellekin asiakkaalle. Ja sitten muun muassa tämmöisiä asioita, kuten että mikä on se ympäristö, missä asiakas kohdataan. Että onko se strukturoitu tapaamistila tai huone, onko se asiakkaan koti vai onko se joku vapaampi oleskelutila. Niin se määrittää hyvin paljon sitä, että mitä siinä kohtaamisessa voi tapahtua ja minkälaiseksi asiakas kokee olonsa siinä kohtaamisessa. Kiitos. No niin, hei vaan munkin puolesta kaikille. Mä olin mukana tuossa kakkosryhmässä, jossa meidän tehtävänä oli miettiä tätä tiimin rakennetta ja resurssien jakautumista. Ja niin kuin tosiaan esittelystä tuli esille, niin meillä oli hyvin runsas rönsyilevä tämä keskustelu. Ja sieltä sen keskeisimmän näkökulman esiin nostaminen nyt ei kaikkein helpoin ollut, mutta me päädyttiin kuitenkin tällaiseen sitten, että reaalisesti se, että saadaan sosiaalityöntekijälle sitä työaikaa siihen asiakkaan kohtaamiseen, niin miten se toteutetaan, edellyttääkö se lakimuutoksia, jos mietitään minkälaisen hallinnon määrä on tällä hetkellä sidottuna sosiaalityöntekijän työtehtävään, mitä sisältyy virkavastuuseen. Tässä mallissa on mukana koordinaattori, jolle osa hallinnollisista töistä, mutta on paljon myös sellaista, jota ei vaan voi siirtää nykyisen lainsäädännön olemassa ollessa niin sosiaalityöntekijältä pois. Et se on niin kuin jotensakin mielenkiintoista nähdä, että miten tämä tullaan ratkaisemaan. Et kuten aikaisemmissa esityksissä jo, niin se 80% asiakastyöhön, niin se ei vaan itsestään synny pelkällä tahtotilalla varmastikaan. Sitten tämä meidän jokeri nousi siitä ajatuksesta, että tässä systeemisessä toimintamallisjärjestelmässä se terapiaosaamisen merkitys nähdään hyvin tärkeäksi, mutta se, että miten sitä voidaan oikeasti helpottaa, että sitä saadaan tiimeihin.
onko se niin, että se on työnantajat sitoutuu nykyistä enemmän siihen, että he hankkii työntekijöille sitä osaamista, ryhdytäänkö suunnittelemaan ja toteuttamaan hieman lyhyempiä terapiakoulutuskokonaisuuksia, jolloin sitä tietoa saadaan enemmän, millä saadaan. Nykyisin terapiakoulutukset on hyvin arvokkaita, onko jotain keinoja vaikuttaa niiden kokonaiskustannuksiin tällä hetkellä. Joo, hei, Susanna Virta ryhmästä 3. Ja meille laskeutui tämä aihe yhteistyön sitouttaminen. Ja kun mä nyt mietin tätä meidänkin rönsyilevää keskustelua, mitä kaikkea me tästä asiasta puhuttiin, niin me vähän mietittiin sitä, että mikä tämä muutos on tähän nykyiseen verkostotyöskentelyyn. Ja sitten mietittiin ihan sitä niin kuin kovaa lastensuojelun ydintä ja niitä perheitä siellä, että soveltuvatko ne kaikki tähän malliin, että onko tässä tarkoitus, että kaikki menee läpi tämän myllyn ja miten, niin kuin se, miten ne perheet saadaan sitoutettua, miten se lähiverkosto saadaan sitoutettua ja sitten tietysti myös nämä yhteistyötahot, että saadaanko ne sitoutettua, mutta voiko niistä myöskin yhteistyötahoista olla apua siihen lastensuojeluperheen sitouttamiseen sille vastaavalle sosiaalityöntekijälle, jolla sitten on se kova rooli tehdä niitä rankkoja päätöksiä ja joka ei voi olla kuitenkaan täysin neutraalissa asemassa. Että sitä pohdittiin, että onko se molempiin suuntiin mahdollista. Ja yksi, mitä me mietittiin, oli se, että jos nämä lähiverkostot, että jos siellä on ne suku ja perheet, joissa on vaikka 10 vuoden katkoksia, niin miten se on niin kuin mahdollista saada niitä suhteita jotenkin luotu takaisin ja tuoda siihen saman pöydän ääreen sitten. Koetan, että se on iso työ, mutta hienoa, jos tästä tulee jotain työkaluja siihen työhön. Ja sitten jokerina me ajateltiin, että yhteistyötahojen koulutus ja tiedottaminen tästä työmallista, että meidän mielestä se pitäisi tulla mahdollisimman varhaisessa vaiheessa. Että nyt me ollaan täällä kaikki lastensuojelun ihmiset tänään ja ne, jotka tekee sitä työtä, mutta että missä kohtaa tämä sitten tiedotetaan sinne perheneuvoloihin ja niihin peruspalveluihin, että hekin on tietoisia tästä toiminnasta ja sitten miten se rajapinta niin kuin toimii ja missä kohtaa se asiakkuus niin kuin alkaa. Tavallaan, että voiko se alkaakin jo siellä peruspalveluissa tämän Hackneyn mallinkin mukaan. Että onko se kasvatus- ja perheneuvola, missä sitä aletaan jo ehkä ensimmäisen kerran keräämään, vai onko se sitten vasta siellä, kun on määritelty, että on lastensuojelun asiakkuus. Tällaisia ajatuksia. Joo, moi vaan minunkin puolesta. Mä olin tuossa ryhmässä 4. Ja me pohdittiin että sitä, mitä itse asiassa ryhmä 5 jo aikaisemmin aika paljon, ilmeisesti sama olitte pohtineet, eli just sitä, että onko tämän mallin tarkoitus olla valtakunnallinen vai se, että jokainen kunta räätälöi tästä vähän niin kuin oman näköisensä, niin se oli ehkä se ydin, mitä me sitten pohdittiin. Ja just tuo yhdenvertaisuus ja laatu, niin meidän ryhmässä oli järjestön edustajia, mutta sitten oli myös Raisio, ja sitten Turku ja Lieto, niin huomattiin, että jo meidän kesken on hyvin erilaiset mallit olemassa, niin se lähinnä sitten puhututti sitä, että miten tämä malli auttaa siinä ja auttaako se ja olisiko kuitenkin sitten hyvä, että se olisi valtakunnallinen tavallaan, että tulisi sitä yhdenvertaisuutta, joka pohtii myös tuohon jokeriin ja tuohon laatuun, eli se, että jokaisella asiakkaalla, nuorella, lapsella, vanhemmalla, mutta myös työntekijällä olisi tavallaan samat laatukriteerit, eli se, että työntekijä voi tehdä lastensuojelutyötä laadukkaasti, mutta myös, että nuorella tai lapsella on samanlaiset oikeudet nähdä sosiaalityöntekijänsä tai tulla kohdatuksi riippumatta siitä, sattuuko olemaan nyt turkulainen, raisiolainen vai lietolainen tai jotain siltä väliltä. Ja sitten toi vähimmäiskriteerit laadun suhteen, eli vaikka lastensuojelu antaa ne laatukriteerit ja tavallaan ohjaa sitä, niin silti tästä huolimatta me huomattiin, että siinä on aika iso ero. Ja myöskin ihan siis saman kunnankin työntekijällä on ero, kuinka usein työntekijä
samassa kunnassa näkee lasta, nuorta, miten se tulee kohdatuksi ja muuta. Mutta ei mulla varmaan, jos ei tiimillä ollut mitään lisättävää. Niin. Hei, aivan mahtavia esityksiä ja nostoja ja kommentteja. Nyt meillä on ihan hyvin aikaa sellaiselle vapaalle keskustelulle, kysymyksille, kommenteille. Tästä tuli paljon täkyjä, ajatuksia, ideoita. Kuka haluaa aloittaa keskustelun? Mä voisin jatkaa tuohon kutosryhmässä esiin tulleeseen niin kuin kysymykseen siitä, että miten nämä ikään kuin perustason palvelut saa jotenkin viestiä tästä niin kuin, systeemisen mallin mallintamisesta. Ja kerroinkin kutosryhmälle, että meillä on nyt lupa auttaa, eli me ollaan nyt kaikki hanketyöntekijät sillä tavalla, että me viemme tietenkin tätä tietoa sinne kuntiin, mutta et myöskin sitten niin kun kuntien omien laperyhmien työntekijöiden kautta, niin tarkoitus on nimenomaan, että se perustason palvelusta lähtee se systeeminen ajattelumalli ja se tieto ja toimintatapa tulisi olemaan semmoinen lapsiystävällinen sitä kautta. Joo, kukas haluaisi sitten puheenvuoroa? Kyllä. Tässä kohtaa voisi ehkä esittää kysymystä THL:lle päin tästä poliittisen johdon ja organisaation sitouttamisesta. Et voitteko te kertoa, että millä tavalla se on näissä pilotoimiskunnissa onnistunut? No, me ollaan oikeastaan vasta sellaisessa tiedonkeruun vaiheessa siitä, että miten tämä pilotointi on lähtemässä. Et meillä ei ole yksityiskohtaista tietoa tästä sitouttamisesta. Mutta ollaan kyllä tiedostettu tavallaan se, että tätä mallia täytyy niin kuin viestiä monella tavalla ja monella eri tasolla. Ja varmaan nyt meillä on tässä Pian kanssa ja tuolla THL:n lastensuojelulape-tiimissä semmoinen niin kuin selkeä näky siitä, että meidän pitää tehdä vielä aktiivisempaa tiedotusta tästä mallista. Ja tietysti sitten tämä lape-toimeenpanon tuki, nämä rakenteet, joita tässä isossa LAPE-kokonaisuudessa viedään, niin sinne yhteisille foorumeille on totta kai tärkeää tuoda tavallaan tietoa tästä systeemisestä mallista. Eikö niin, että nyt syksyn päivän on tulossa tämä Steve Goodman esimerkiksi tämän mallin yksi kehittäjä, ja tosiaan sitten sillä tavalla sinne perustasollekin, mutta ehkä semmoinen huomio tästä päivästä, että tosiaan nämä niin kuin moniammatilliset rakenteet tämän systeemisen mallin ympärillä tai tukena, niin ne on vielä vähän niin kuin auki. Että tässä LAPEssa on puhuttu pitkään tästä monitoimiaisesta palvelutarpeen arvioinnista perustasolla, ja se on tietysti yksi tosi tärkeä integratiivinen rakenne, joka luo edellytyksiä tälle systeemiselle mallille. Mutta sitten tietenkin tarvitaan myös niitä ikään kuin horisontaalisen yhteistyön rakenteita erityistason sisällä, ja se on semmoista niin kuin LAPE-työtä, mihin täytyy kyllä tosi aktiivisesti lähteä. Tuolla toimeenpanon tuen suunnalla täytyy lähteä tavallaan hakemaan sitä, että mikä voisi olla sellaista yleistä yhteistä niin kuin monitoimijaisen yhteistyön rakennetta siellä erityistason sisällä. Mutta totta kai sitä työtä pitää ja niitä ratkaisuja hakea myös sitten kunnissa. Mutta tämä on vielä pikkusen auki. Ja sitten voisi sanoa näistä LAPE-haasteista, että ikään kuin nämä
erilaiset niin kuin palveluosiot kyllä on pystynyt pääsemään eteenpäin niissä omissa kehittämishaasteissa, että perhekeskusmallia kovaa vauhtia rakennetaan ja me täällä tätä lastensuojelua, mutta nämä integraatiokysymykset on niitä kaikista haastavimpia ja tavallaan se oikeastaan ratkaisee tämän lapen, että miten hyvin tässä onnistutaan, että onnistutaanko näissä niin kuin integraatiomalleissa. Ja minusta tuo Anne-Mari Jaakola oli tavallaan tutkimuksen kautta toi esille tosi tärkeitä näkökulmia, että kyllä se varmaan semmoisen niin kuin johdon sopimiseen perustuu sitten se, että minkälaiseksi ne toimivat yhteistyörakenteet saadaan luotua. Että esimerkiksi niin kuin maakuntien sosiaalipalvelujen ja sitten näiden erikoissairaanhoidon palvelujen välillä, niin ihan varmasti tarvitaan niitä johdon sopimuksia siitä, että miten sitä yhteistä työtä tehdään. Että ei se ihan pelkästään siellä ruohonjuuritasolla rakennu, eikä sitä voi tämän konsultoivan sosiaalityöntekijän varaan jättää sitä yhteistyön rakentumista. Että kyllä se rakenteita vaatii, mutta nyt mä vastasin varmaan johonkin muuhunkin kuin mihin piti, mutta kuitenkin. Joo, onko vielä jotain? Mä ajattelin, että mulla ainakin heräsi itsellä aika paljon kysymyksiä nyt THL:n suuntaan. Haluuko joku nostaa tai kysyä jotakin nyt Päiviltä tai Pialta? No. Okay. Mä oon Elina Aaltio, hei kaikille, mä oon THL:ssä ja mun työtehtävä on arvioida tämän systeemisen mallin pilotointia, sekä siis sitä implementointia, että sitten sen vaikuttavuutta. Mulla oli pari diaa ihan tästä tutkimuksestakin, mutta kun tässä nyt monissa työryhmissä oli pohdittu tätä systeemisen mallin, että mitä se nyt käytännössä tarkoittaa, että mitä pitäisi tehdä ja kuinka paljon sitä voi venyttää, niin tähän ihan samaan kysymykseen me ollaan siis jo aiemmin yritetty vastata, ja se on tavallaan semmoinen jatkuvasti meillä semmoinen kysymys, mitä meidän niin kuin tämän pilotoinnin aikana yritetään täsmentää yhdessä tämän mallin kehittäjien ja kouluttajien kanssa, ja sitten sitä mukaan, kun kuullaan palautetta pilottitiimeiltä, ja sitten kun mä kerään ihan tutkimusaineistoa ja sitä analysoin, niin se on tavallaan nyt semmoinen, mitä tässä yritetään koko ajan kirkastaa, että mitkä on niitä ydinelementtejä nimenomaan tässä systeemisessä mallissa. Että nämä ainakin pitäisi tapahtua siellä kunnissa, jotka tätä nyt sitten pilotoi. Ja sitten aina sitä mukaan, kun tulee kysymyksiä siitä, että no voiko tehdä tällä tavalla, tai meidän paikallinen sovellus tämmöinen, voiko tehdä tällä tavalla, niin sitten sitä tavallaan työstetään aina uudestaan, että onko tämä nyt systeemisen mallin mukaista, vai meneekö tämä jo siitä ulkopuolelle. Ja mitkä on tavallaan semmoisia asioita, jotka voi jättää tavallaan ihan vapaasti valittavaksi, ja mitkä on semmoisia, mitä pitäisi ainakin tapahtua. Mutta tässä on siis 4 saraketta. Ja yksi ensimmäinen on ne rakenteet, että miten se työ organisoidaan. Eli siellä pitää olla se tiimirakenne, missä oli nyt sitten nämä konsultoiva sosiaalityöntekijä, sitten ne sosiaalityöntekijät, sitten se kliinikko kautta perheterapeutti ja sitten se koordinaattori. Sitten esimiehen ja johdon täytyy tukea niitä kouluttajia, näitä pilotoivia tiimejä. Sitten niitä asiakasmääriä täytyy pienentää, jotta se intensiivisempi työskentely on mahdollista. Ja sitten sitä systeemistä ajattelua pitäisi pystyä edistämään koko siellä organisaatiossa niihin muihin palveluihin niiden suuntaan. Se, että miten tämä käytännössä tapahtuu, niin on sitten se toinen asia, mitä pitää miettiä.
mutta nämä kuitenkin pitäisi tapahtua siellä rakenteiden tasolla. No sitten tietojen ja taitojen tasolla, niin siis nämä tiimin työntekijät koulutetaan tämän mallinmukaiseen työskentelyyn, eli siihen on olemassa se THL:n kansallinen keskitetty kouluttajakoulutus, ja sitten ne kouluttajat kouluttaa ne paikalliset tiimit. Ja tietenkin sitten koulutuksen myötä niin työntekijöiden pitäisi olla sitten omaksunut tämän mallinmukaisia avaintietoja ja taitoja. No sitten siellä asiakastyössä pitäisi tapahtua seuraavia muutoksia. Eli siellä siis tehdään sitä asiakastyötä nimenomaan tämän tiimirakenteen mukaisesti. Ne tiimit pitää näitä strukturoituja viikkokokouksia tämän systeemisen mallin tarkoittamalla tavalla. Eli siellä käytetään näitä tiettyjä menetelmiä, hypoteeseja. Siellä reflektoidaan, dokumentoidaan tietyllä tavalla. Käytetään aikaa siihen yhteiseen työstämiseen. Sitten se koko tiimin pitäisi tosiaan tuntea ne tiimille kuuluvien sosiaalityöntekijöiden asiakkaat, mikä oli just tämä, että kuinka monta nyt sit voi pitää mielessä, niin se on nyt se, mitä pitää sitten miettiä, että minkä kokoisella tiimillä, minkä kokoisilla asiakasmäärillä tätä ylipäätänsä on mahdollista pilotoida. Sitä tässä nyt sitten myös seurataan ja kerätään tietoa pilottitiimeillä. No sitten sen tiimin olisi tarkoitus yhdessä sitten omaksua tämän systeemisen työskentelyn avaintaidot ja tiedot. Ja siitä tosiaan siitä sosiaalityöntekijän työajasta niin suurin osa pitäisi olla sitä kasvottaista asiakastyötä. Prosenttilukuja en sano, mutta suurin osa pitäisi olla ihan muualla kuin siellä papereiden äärellä. No sitten mä yritän arvioida tosiaan niitä tuloksia. Eli sitten, että mitä tapahtuu asiakastasolla, että perhe kokee saaneensa sitä konkreettista apua ja tukea, perhe kokee ollensa osallinen siinä työskentelyssä, asiakkaan ja työntekijän välille on syntynyt luottamus ja yhteisymmärrystä, lapsen hyvinvointi paranee, vanhemmuus vahvistuu, perheen toimintakyky vahvistuu. Näistä asioista kerätään siinä vaikuttavuustutkimuksessa tietoa, mutta toki niitä siis jokainen voi omalla kohdallaan omassa työssään tietenkin arvioida sitten, että onko onnistunut näissä asioissa kussakin asiakaskeississä. No sitten tavoitteena oli se, että työntekijöiden jaksaminen ja motivaatio parantuu, työ koetaan mielekkäämmäksi, työolosuhteet koetaan turvallisemmiksi. Ja sitten järjestelmätasolla, nämä on pitkän tähtäimen tavoitteita, näitä nyt tuskin ensi vuoden aikana saadaan vielä näkyviin, mutta ajatuksena on, että kustannusten pitäisi tätä myötä sitten pienentyä ja tahdonvastaiset sijoitukset myös vähentyä. Ja sitten, että se palvelu- ja toimenpiteiden kokonaisuus jäsentyy. Eli tämä on tavallaan nyt semmoinen huoneen taulu, mitä tässä nyt sit yritetään vielä kirkastaa ja vielä konkretisoida sit yhdessä niiden pilottitiimien kanssa, jotka tätä nyt pilotoitaisiin LAPE-ohjelman puitteissa. Eli järjestetään tosiaan sitä kouluttajakoulutusta ja sitten esimiehille työpaja ja molemmissa näissä tilaisuuksissa sitten ikään kuin aina palataan tähän. Jos tämä auttaa selventää, onko Päiville jotain täydennettävää? Ei tässä vaiheessa. Vai onko kuitenkin? Ei, kun me puhuttiin jo vähän muusta edellisestä. Oli sitten päätös, että näihin työlaitoihin. Joo, no siis tämä on tavallaan yksi myös tämmöinen tämän mun tutkimuksen tutkimuskysymys, että muuttuuko meidän käsitys tämän mallin ydinelementeistä sen myötä, kun tätä on pilotoitu 40. pilottitiimissä. Että se ajatus, mikä meillä tällä hetkellä, kun tätä mallia on kehitetty niiden häknistä saatujen kokemusten pohjalta, THL:n vetämässä työpajatyöskentelyssä, mallinnusraportti kirjoitettu, teoreettinen tausta sille olemassa, niin tämä on nyt siltä pohjalta rakennettu tämä dia. Ja kysymys kuuluu, että onko vuoden päästä, tai sanotaan puolentoista vuoden päästä, niin 2018 lopussa, niin onko se muuttunut se käsitys niistä ydinelementeistä, että puuttuko täältä jotain olennaista, mikä havaittiin, kun tätä ihan oikeasti pilotoitiin ihan oikeilla asiakkailla Suomessa. Puuttuuko täältä jotain, onko joku muotoilu epäonnistunut, täsmentyykö se jotenkin. Se on yksi tämän tutkimuksen tarkoitus myös tavoitteista, jotta voidaan sitten antaa edelleen suosituksia
seuraaville pilottitiimeille tai seuraaville kunnille, jotka sitten aikoo niin kuin Turussakin kuulemma tosi kunnianhimoisesti koko lastensuojelu saatetaan tämän systeemisen mallin piiriin jossain vaiheessa, niin voidaan sitten antaa suosituksia siitä, että yrittäkää tehdä näin. Vielä tästä, kun mä kuuntelin tuota keskustelua, niin siellä oli hirveästi kysymyksiä tästä, että no voiko tiimissä olla sosiaaliohjaajia ja voiko se koordinaattori olla sitä tai tätä ja niin kuin monenlaisia semmoisia käytännön kysymyksiä, niin tavallaan tämä systeeminen ajattelutapa ja malli, mitä me ollaan tuomassa, niin me ei haeta sellaista niin kuin manualisoitua mallia, jossa kaiken pitää mennä prikulleen jonkun tietyn manuaalin mukaan. Mutta me kuitenkin haetaan sitä, että tietyistä sellaisista niin kuin teoreettisesti perustelluista tai sisällöllisesti perustelluista niin kuin ytimistä pidettäisiin kiinni. Ja sitten tavallaan tietyt asiat voi varioida. Ja tavallaan se on sellaista, mitä meidän pitää koko ajan kirkastaa. Että se ei ole niin kuin ihan itsestään selvää, mutta tässä on nyt jotenkin se, mistä me lähdetään tässä liikkeelle. Ja mä ajattelen, että ei kannata tavallaan ihan hirveästi ahdistua siitä, että nämä käytännön ratkaisut ei ole ihan selviä, että kyllä ne siitä sitten ikään kuin matkan varrella selviää ja tätä mallia ei varmaan myöskään, jos tämä nyt jäisi meillä olemaan, niin ylläpidetä silleen, että me jotenkin kirjataan semmoinen manuaali tästä, vaan sitä varmaan tullaan ylläpitämään sellaisella, että tavallaan keskustelu ja semmoinen reflektio tämän mallin ympärillä jatkuu niin kuin vuosikausia ja tätä niin kuin tutkitaan ja kehitetään eteenpäin ja että se ymmärrys lisääntyy, että semmoinen tavallaan lausahdus, että mitä vahvempi se teoreettinen ymmärrys mallista, niin sitä joustavampia ne sovellukset. Ja joku käytti tässä, että meneekö kaikki tämän myllyn läpi, niin tämä systeeminen ehkä työote ei ole just sellaista myllyn läpi menemistä, vaan tämä on niin kuin sitä, että eikä varmaan siis se henkilö, joka näin sanoi, niin tarkoittanutkaan mitään, että mentäisiin jonkun tietyn prosessin läpi, mutta siitähän tässä systeemisyydessä ei ole kysymys, vaan siitä, että löydetään semmoiset ajattelun apuvälineet, joilla just se yksilöllinen räätälöity apu ja avun tarve voidaan tunnistaa ja sitten jotenkin tehdä niitä oikeita asioita just tämän perheen kanssa, että se ei ole niin kuin mylly siinä mielessä. Mutta joo. Näytäänkö me vielä pari dia vai? Mikä tikku se näistä oli? Olitko siirtänyt sitä vielä? Se ei ole nimittäin siis tällä tikulla, minkä mä äsken tähän laitoin. Tosi hauska nähdä, että meitä siis seurataan. Meidän LAPE-ohjelman hankejohtaja ja ohjausryhmän puheenjohtaja Maria-Kaisa tuolla twiittaa, että löytyisikö tälle lastensuojelun systeemiselle toimintatavalle toinen nimi. Hän on viestitellyt meille tätä aikaisemminkin, ja tämä on itse asiassa ollut vähän semmoinen kuuma peruna, että miten me puhuttaisiin tästä. Tämä on nyt nimetty tavallaan tämän ikään kuin tällaisen niin kuin työskentelytapaan ja siihen teoriaan niin kuin liittyen. Mutta toki tämä työ on monialaisia muitakin muutoksia lastensuojeluun, ja tavallaan ehkä Maria-Kaisa hakee tässä sitä, että mikä kuulostaisi asiakkaille sellaiselta houkuttelevalta nimeltä. Me ollaan yritetty miettiä, että no ihmissuhdeperustainen ja monitoimijainen ja mitä kaikkia me ollaan niin kuin yritetty kehitellä, mutta vielä meillä ei ole sellaista niin kuin innovaatiota siitä, että miksikä tätä mallia voisi oikeasti nimittää. Että Maria-Kaisa on ehdottanut jo alkukesästä, että järjestettäisiin nimikilpailu ja mietittäisiin, että mikä tämä systeeminen malli voisi olla. Jos teillä tulee siitä innovaatioita, niin laittakaa ihmeessä meille viestiä, niin me voidaan sitten miettiä, että löytyisikö joku parempi nimi. Mutta toistaiseksi puhutaan tästä systeemisestä paremman puutteessa. Ja mulla oli ihan vielä kaksi diaa ennen kuin lopetan tästä arviointitutkimuksesta. Lyhyesti vaan, että tosiaan arvioin sekä sitä mallin implementointia että sitten sen mallin vaikutuksia. Ja nämä kaksi tutkimuskysymystä sen takia, että jotta on ylipäätänsä järkevää kysyä, että onko systeeminen malli ollut vaikuttava, niin pitää ensin pystyä todistamaan, että on toimittu tämän mallin mukaisesti. Sen takia ensin arvioin tätä implementointia ja sitten sen jälkeen pääsen siihen vaikuttavuuskysymykseen, että onko se pystynyt tukemaan lasten ja perheiden hyvinvointia paremmin kuin se perinteinen sosiaalityö.
Tässä on näitä tutkimuskysymyksiä, en lue niitä nyt ääneen, mutta sanon vaan siitä, että tämä implementointitutkimuksen on tarkoitus kattaa kaikki pilottitiimit, jotka pilotoi mallia lastensuojelun sosiaalityössä. Eli jos sitä pilotoidaan jossain muussa ympäristössä, niin sit se ei tule tämän tutkimuksen piiriin ihan vaan sen takia, että saadaan sitä vertailua sit näiden eri tiimien välillä, että niillä on suunnilleen samantyyppinen se konteksti ja asiakastyön vaihe, missä sitä pilotoidaan. Ja sitten sen työskentelyn pitää alkaa viimeistään tammikuussa 2018 tehtiin kerää sen. Ei kun 2018. Nyt on 2007. Joo. Että ehtii kerää se aineisto ja seuranta-aineisto. Ja sitten se vaikuttavuusarviointi, niin se toteutetaan sitten vaan muutamassa kunnassa sen takia, että se edellyttää semmoista kontrollitiimien osallistumista tähän tiedonkeruun, eli niiden perinteisten tiimiä, niin niistä kerätään aineistoa myös. Mutta tästä tutkimuksesta tosiaan sitten voin sitten kertoa lisää, jos se jotakuta kiinnostaa, mutta nyt kello on selvästi jo 3:30, niin lopetan tähän näin. Kiitos. Hei, loppuun ihan lyhyesti muutama sana. Aivan mahtava päivä takana. Kiitos teille kaikille osallistumisesta. Muistuttaisin tässä kohtaa vielä, että kaikista lupauttaa hankkeen järjestämistä tapahtumista. Saa parhaiten tietoa sillä, että tilaa meidän nettisivuilta meidän uutiskirjeen. Ei jää varmasti sitten se mikään ohi. Ja kaikille, ketkä on ilmoittautunut tähän päivään, niin lähetetään sähköpostitse palautekysely. Vastatkaa mielellään siihen, niin pystytään kehittämään näitä yhteiskehittämispäiviä eteenpäin. Siinä samassa tulee tieto siitä, että miten te saatte nämä diat itsellenne. Ne siis tulee THL-sivuille, mutta saatte sitten suoran linkin sinne. Ja ihan viimeiseksi lopuksi minun on pakko kysyä vielä THL:ltä, että nyt kun monella saattoi herätä semmoinen ajatus, että haluan tuon systeemisen mallin meidän kuntaan, niin millä aikataululla se on mahdollinen? Osaatteko te sanoa siihen jotain, että milloin on mahdollista päästä pilotoivia kuntia lisää mukaan? Siis näiden maakunnallisten hankesuunnitelmien puitteissahan se on mahdollista, mutta jotenkin Lapen rahoitus on vuoden 2018 loppuun. Ja jotta ehtii pilotoimaan, niin pitäisi olla sen pilotoinnin valmistelussa jo aika pitkällä. Että kyllä mä sanoisin, että ainakaan Elinan tutkimukseen ei enää pääse mukaan tammikuun jälkeen. Että sitten tavallaan, mutta toki ei niin kuin rohkaistaan siis siihen, että oli se aikataulu nyt ihan mikä vaan, niin tämähän on hieno malli, että lähtekää vaan sitä valmistelemaan, vaikkei se tämän ihan Lapen puitteissa onnistuisikaan. Että tämähän on aika paljon niin kuin vaan työtä, vaan uudelleen organisoimista. Että toki kouluttajakoulutuksia me pystytään järjestämään vaan kaksi, mutta meillä on semmoinen diili näiden kouluttajien kanssa, että ne saa ilmaisen kouluttajakoulutuksen ja se sitoutuvat ilmaiseksi kouluttamaan vähintään yhden tiimin, 1-2 tiimiä, ja sen jälkeen he saa tarjota tätä koulutusta tiimeille niin kuin maksullisesti. Eli tavallaan meillä on sitten näitä koulutettuja kouluttajia tarjolla kyllä hetken päästä paljon, eli tavallaan sitten kontaktoimalla heihin, ja me varmaan jonkinlainen kouluttajapankki perustetaan, ja tiedotetaan tästä mallista ja sen niin kuin tuesta aktiivisesti THL-nettisivuilla ja monia kanavia pitkin, ja tulkaa tuonne Lapset, nuoret, perheet, THL Facebook-sivun seuraajaksi. Siellä on paljon tietoa näistä meidän tapahtumista ja tästä tuesta myös ja kaikesta tällaisesta. Hyvä. Hei, nyt voidaan toivottaa kaikille hyvää kotimatkaa ja erittäin paljon kiitoksia tästä päivästä. Aplodit teille.